Tervetuloa mukaan Koulun terveyskirjaston nuorten positiivinen kasvu-seminaariin. Mä oon Veera Ikonen, mä oon taustaltani toimittaja, median tekijä ja nykyään vastaavana tuottajana GatsiGo-nimisessä operaatiossa, joka kouluttaa nuorista rauhantekijöitä. Hieno olla täällä tänään teidän kanssa. Ja mä oon Pekka Mustonen ja oon tämmöisen suomalaisen lääkäriseuran omistama kustantamon toimitusjohtaja ja seuran jäsen lääkärikoulutukseltani ja noin 20 vuotta tässä ollut edistämässä Duodeckimin asioita ja nyt tänään täällä tämmöisellä positiivisen kasvun asialla. Meillä on tulossa hieno ilta, monta mielenkiintoista puheenvuoroa nuorten positiivisesta kasvusta. Ja, täällä on paikan päällä täällä Ateneumissa meitä mukava joukko Duodeckimilta ja sitten siellä etäyhteyksien päähän teitä on ilmoittautunut peräti 600 ihmistä. Illan aikana te pystytte osallistumaan tähän sekä kysymyksiin että kommentein. Teitä varten täällä on paikan päällä Koulun terveyskirjaston kehittäjä, terveystiedon opettaja Essi Lautala. Tervehdys ja ihanaa, että te olette täällä näin mukavasti jo paikalla heti alussa. Ja olisi tosi hienoa, jos pystytte käyttämään twiiteissä niin koulun nuorten positiivinen kasvu hashtagia. Hienoa, kiitos. Ja sitten muuten illan päätteeksi meillä on vielä sit paneeli, jossa meidän illan asiantuntijat vastaa suoraan teidän kysymyksiin. Mutta ennen kuin me päästetään meidän puhujat vauhtiin, niin Pekka, mä haluan kysyä sinulta sellaisen asian. Me törmättiin, ja minä törmäsin Duodeckimiin ensimmäisen kerran edellisessä elämässäni TV-tekijänä sellaisessa kansallisessa operaatiossa kuin Elämä pelissä, jossa etsittiin onnellisuuden salaisuutta yhteistyössä Duodeckimin kanssa. Sen jälkeen te olette pistänyt pystyyn Koulun terveyskirjaston, josta löytyy erityisesti yläkoululaisille suunnattua sisältöä liittyen luonteen vahvuuksiin ja onnellisuuteen. Ja sitten olette vielä tutkijakumppanina ja yhteistyökumppanina GatsiGo:ssa, joka kouluttaa nuorista rauhantekijöitä, niin miksi ihmeessä lääkäriseuraa kiinnostaa nuoret rauhantekijöinä tai onnellisuus tai yläkoululaisten luonteen vahvuudet? No se on pitkä tarina. Me lähdettiin Tarinatalo ja Yleisradion kanssa tekemään Elämä pelissä nimistä multimediaformaattia jo 2007. Ja ensimmäinen tuotantokausi oli nimeltään, että kuinka vanhaksi elät. Silloin tutkittiin sitä, että mitkä tekijät vaikuttaa eliniän ennusteeseen. Ja sitten oikeastaan heti sen perään, 2 vuotta myöhemmin, lähdettiin tutkimaan, että miten henkinen hyvinvointi vaikuttaa. Ja sarjan nimi oli Onnellisuuden salaisuus. Ja siinä sitten saatiin aika isoja aineistoja siitä, että miten onnellisuus vaikuttaa terveyteen, miten onnellisuus vaikuttaa terveyskäyttäytymiseen ja mitkä tekijät taas sitten ikään kuin tuottaa onnellisuutta. Ja sitten kolmannen tuotantokauden puitteissa, joka oli sitten 2010, niin tutkittiin vastoinkäymisten sietämistä ja käytännössä siinä niin kuin käännettiin näkökulmaa ikään kuin onnellisuudesta V-käyrään, minkä seurauksena mieskatsojien lukumäärä yli tuplaantui ja tavallaan saatiin kohderyhmä TV:n katsojaksi myös vastaamaan näihin verkkokyselyihin. Tämä olisi varmaan ihan oman seminaarin paikka, että minkä takia miehille toimii V-käyrä kiinnostavampana kuin onnellisuus, mutta nyt on kyse nuorista. Niin kerro, miten tämä kaikki liittyy nuoriin, mitä siitä selvisi? No, me saatiin isot määrät dataa, me ollaan tehty niistä 5 vai 6 kansainvälistä julkaisua ja käyty puhumassa erilaisissa seminaareissa, joissa sitten aika usein palaute oli sen kaltaista, että eikö nämä asiat kuuluisi niin kuin ihan perusopetukseen, niin eikö näistä pitäisi puhua koululaisille ennen kuin he kyynistyy ja ennen kuin he menettää uskon valoisaan tulevaisuuteen. Ja me lähdettiin sitä asiaa penkomaan silloin ennen kuin Koulun terveyskirjasto perustettiin ja silloin yhteistyössä Lasse Kannaksen Jyväskylän yliopiston kanssa haastateltiin 6 kunnan kaikki 9-luokkalaiset muistaakseni ja siinä käytettiin tätä elämäpelissä kyselyä ja sen pohjalta tilanne näytti yläkouluissa sen, että alle 10% yläkoululaisista niin on jollakin jossain määrin kyynisiä, sanotaan negatiivisia tai jossain määrin jopa katkeria. Ja sitä voi tietysti pitää itse asiassa aika pienenä
pienenä prosenttiosuutena johtuen siitä, että se on tämmöinen niin kuin negatiivisuus on aika pitkälle osittain perinnöllinen taipumus ja kotona opittu taipumus. Ja sitten kun katsottiin niitä meidän elämäpelisaineistoja, joissa siis valtaosa vastaajista oli täysikäisiä, niin 18-25-vuotiaista niin yli 20% voidaan arvioida, että on jossain määrin kyynisiä tai negatiivisia. Ja sitten me jäätiin sitä miettimään, että mistä johtuu, että tässä niin kuin 15-18-vuotiaan niin kuin ikäkaudella niin tämä kyynisten määrä tuplaantuu. Että siihen minulla ei ole vastausta, eikä en tiedä onko kenelläkään muullakaan, mutta joka tapauksessa ajateltiin, että tätä kyynistymistä vastaan voisi lähteä niin kuin taistelemaan yläkouluissa, joka vielä tavoittaa koko ikäryhmän ennen kuin ikään kuin hajaannutaan sitten eri oppilaitoksiin. Aina silloin tällöin mäkin, kun menty tuolla ympäri Suomea ja kohdattu hirveän määrä nuoria ja myös kohdattu paljon aikuisia, jotka on tekemisissä nuorten kanssa tai on ajatuksia nuorista, niin parikin kertaa on kuullut vähän tämmöisen kommentin, no, mutta onko sillä mitään väliä, jos nuori on kyyninen? Eikö se vähän kuulu nuoruuteen, että ollaan vähän kyynisiä? Niin miksi sillä on väliä? No se liittyy osittain noin lääkäriseuran näkövinkkelistään seuraavaan kuvaan, josta niin kuin käy ilmi se, että aikuisiässä niin kyynisyys ja tai sanotaan näköalattomuus, merkityksettömyys, negatiivisuus niin on käytännössä hengenvaarallista. Eli jos tulevaisuus näyttää synkältä, niin eliniän ennuste on noin 15 vuotta huonompi kuin jos tulevaisuus näyttää huomattavan valoisalta. Eli yhdellä kysymyksellä käytännössä samanlainen tulos tulee, jos puhutaan kiitollisuudesta tai elämän merkityksellisyydestä. Ja se niin kuin selittyy sillä, että tämä toiveikkuus tai merkityksellisyys, kiitollisuus, kyynisyys, niin se niputtaa koko sen terveyskäyttäytymis ikään kuin joukon tai käytännössä tarkoittaa ravitsemusta, liikuntaa, tupakkaa, viinaa ja stressistä palautumista. Ja nämä viisi muuttujaa niin selittää lähes kokonaan tämän muutoksen tuossa eliniän ennusteessa. Eli jos tulevaisuus näyttää toivottomalta, niin sitä ei jaksa tavallaan pitää itsestään huolta. Että se on se yksinkertainen selitys. Ja se nyt ei ole ihan puhtaasti vaan terveysasia, vaan kyllä nyt on niin kuin kamalaa, jos 15-vuotiaan tai 18-vuotiaan niin kuin tulevaisuus näyttää synkältä tai toivottomalta. Että se on ei-toivottavaa. Ja jos nyt mä jatkan tätä vielä, niin tavallaan se eliniän ennuste selittyy siinä tämmöinen optimismi ja tavoitteellisuus, ja jotka liittyy sitten tässä niin kuin stressin hallintaan tai stressistä palautumiseen, sosiaalisiin suhteisiin, parisuhteeseen, niin ne itsenäisenä muuttujana selittää eliniän ennusteesta noin neljänneksen. Et jos me sanotaan, että se synkin eliniän ennuste on, että sun ennuste voi olla, että sä elät 50-vuotiaaksi. Ja silloin käytännössä tarkoittaa, että kaikki elämäntavat on jossain määrin itsetuhoisia. Mutta jos ne on kunnossa, niin pelkästään siitä niin kun optimismista saa sen 9 vuotta. Ja sitten se johtaa yleensä siihen, että elää terveellisemmin, syö terveellisesti, syö hedelmiä, kasviksia ja pyrkii terveelliseen ravitsemukseen, liikkuu enemmän. Ja seuraus siitä on, että tavallaan yleensä painonhallinta on paremmin hallussa ja ylipaino pienempi riski. Ja se johtaa myös siihen, että nämä myönteiset ihmiset niin tupakoi vähemmän ja käyttää alkoholia kohtuullisemmin. Ja sitten se osaltaan myös liittyy siihen, että nämä mitattavat riskit niin pienenee. Ja tämä on niin kuin nyt sanotaan kansanterveyden ja lääkäriseuran näkövinkkelistä, niin se yksi iso tavoite, että jos sieltä saadaan niin kuin muutama synkkyyteen taipuva nuori ymmärtämään, että elämä on mukavaa ja siinä on paljon mahdollisuuksia ja siinä voi pärjätä monilla eri tavoilla, eikä se ole pelkästään matemaattinen tai kielellinen lahjakkuus, joka sut niin kuin pelastaa kaidalle polulle, niin
niin siinä on jo sitten tehty iso kansanterveystyö. No, me kuullaan tämän illan aikana puheenvuoroja, jotka kaikki tarjoaa erilaisia tapoja vahvistaa toiveikkuutta ja nuorten kokemusta siitä, että mua tarvitaan ja mulla on paikka ja näköala, mutta kun sä oot lääkäri, niin sua ehkä uskotaan kaikista parhaiten, niin mikä on tämmöinen lääkärin määräys? Te tykkäätte määrätä rokotteita esimerkiksi tai lääkkeitä, niin mikä on tämmöinen niin kyynisyyden vastainen rokote, minkä sä lääkärinä määräisit? Mikä siihen auttaa? No, lääkäritkin nykyisin on entistä enemmän konsultteja kuin määrääjiä, eli yritetään päästä potilaan kanssa yhteiseen ymmärrykseen, että mikä se hänelle tai itselle parasta. Mutta tässä niin kuin positiivisuuden vahvistamisessa, niin mulle itselleni oli ehkä paras oivallus oli tällainen näkökulman vaihtaminen, joka oli ehkä esillä eniten siinä meidän V-käyrä TV-ohjelmassa, että kun ihminen altistuu koko ajan pienille vastoinkäymisille, niin sanotaan, että joku kiilaa kaupassa tai tönii tai auto kiilaa liikenteessä tai jotain muuta, niin siitä siis tämmöinen negatiivisesti latautunut ihminen niin voi kuormittua aidosti joka päivä ja koko ajan. Mutta et näkökulmaa vaihtamalla niin auton kiilaaminen niin teoriassa voi tuottaa kiitollisuudenkin tunteen, jos siihen suhtautuu niin, että onneksi ei tapahtunut mitään. Et kävipä hyvä tuuri sen sijaan, että saa raivarin siellä autossa. Ja se niin kuin fiilis kuitenkin niin kuin sen tapahtuman jälkeen niin voi olla aika erilainen. Ja silloin puhutaan stressistä, joka on niin kuin merkittävä kuormitustekijä. Sovelsiks mä tänään tätä, kun printeri ei suostunut toimimaan ja Matin käyttöön huumorin. Se saattoi olla snadisti kitkerää ja vähän mustahkoa, mutta mä sain työkaverit nauramaan, niin siitä se on kiitollinen hetki. Me tänään puhutaan paljon myös luonteen vahvuuksista. Ja mua kiinnostaa myös tietenkin se, että millainen nuori. Me on helpompi ajatella vielä nuoria, kun me itsekin muistetaan olleemme sellaisen. Millainen nuori sä olit? Mä olin kiltti, mutta salaa anarkisti. Eli mulla oli, niin kun, en tiedä johtuiko se ankarasta kotikasvatuksesta tai jostain muusta kommervenkistä, mutta kaikki, mikä oli kiellettyä, niin oli niin houkuttelevaa, että sitä oli pakko päästä jollain tavalla kokeilemaan. No, eli mikä oli sun luonteen vahvuus? Ja olisiko se nyt ollut sitten uteliaisuus? Kyllä. Ja luovuus. Siinä niin kun, tavallaan sen kielletyn, mä olin kuitenkin niin kun hyvä ja tunnollinen oppilas, mutta salaa sitten vähemmän kiltti. Kiitoksia Pekka, sala-anarkisti, utelias sala-anarkisti. Me voidaan jatkaa eteenpäin ja kutsua estraadille meidän illan pääpuhuja. Hänessäkin on ehkä tämmöistä anarkistin vikaa, mutta ei varmaan kovinkaan salaista, sillä hänellä oli kansakoulussa suuria ongelmia pitää takapuoli penkissä, minkä seurauksena hän sai paljon niin kutsuttuja muikkareita ja jälkiistuntoa. Sittemmin hän eteni insinööriopintojen kautta arvostetuksi aivotutkijaksi ja oppimisen rakastajaksi. Tervetuloa, Minna Huotilainen. Kiitoksia. Nyt olisi tarkoitus puhua aivoista, aivotutkimuksen näkökulmasta oppimiseen ja tähän myönteisiin tunteisiin ja positiiviseen kasvuun. Tunteet ja aivotutkimus on nyt ehkä vähän sellainen pinnalla oleva aihe tällä hetkellä, eli aika paljon aivotutkimuksessa kiinnitetään huomiota tunteisiin ja ehkä tunteita käsitellään vähän toisesta näkökulmasta kuin mitä sitten tuommoisessa perinteisessä tunnetutkimuksessa. Eli me halutaan tietysti aivotutkijoina myös mitata niitä tunteita ja me halutaan mitata niitä fysiologisia reaktioita, mitä ihmisen kehossa tapahtuu. Se on aivotutkimusta siinä mielessä, että me mitataan siis niitä aivojen lähettämiä signaaleita, vaikka ne mitataankin tuolta kehon alueelta. Mä oon itse käyttänyt tämmöistä U-käyrää kuvastamaan näitä tyypillisimpiä fysiologisia tiloja, joissa ihminen nyt yleensä tavallisen arkipäivän aikana viettää aikaa. Tuossa U-käyrän yläreunassa on tuommoisia myönteisiä toiminnan tiloja ja sitten
aktiivisia toiminnan tiloja ja alareunassa sitten vähän passiivisemman näköisiä tiloja. Vasemmalla puolella on kielteisiä ja oikealla puolella myönteisiä toiminnan tiloja. Mikä toiminnan tila nyt sitten milloinkin on päällä? Niin se riippuu tietysti siitä, että mitä me ajatellaan, mitä me koetaan, mitä me tunnetaan, mutta myös siitä, että mitä me tehdään, missä me ollaan, minkälaisessa ympäristössä, mitä siellä tapahtuu. Oppimiseen nämä fysiologiset tilat liittyy tosi vahvasti. Eli silloin kun me ollaan tuolla vasemmalla puolella, kielteisellä puolella U-käyrää, niin silloin oikeastaan me ei olla sellaisessa oppimisen tilassa, vaan me ollaan semmoisessa torjunnan tilassa, että miten mä tästä tilanteesta nyt selviäisin mahdollisimman vähin vaurioin. Tuolla vasemmassa yläkulmassa on stressiä, hermostumista, ahdistumista, sellaista aika kiireisen tuntusta fiilistä, että tästä tilanteesta pitäisi nyt jotenkin päästä pois. Tämä voisi toteutua koulussa vaikka semmoisessa tilanteessa, joka liittyy koulukiusaamiseen, tai semmoisessa tilanteessa, joka liittyy vaikka esiintymisjännitykseen tai johonkin sellaiseen oikein tosi voimakkaaseen isoon nolostumiseen tai johonkin vastaavaan. Silloin ei oikeastaan ole mielessä mikään muu kuin se, että pakoon tästä tilanteesta äkkiä, taistele tai pakene tai tee jotain sellaista, millä vajoat maan alle niin, että kukaan ei sinua huomaa. No jos tällaisia fiiliksiä siellä koulupäivän aikana esiintyy, niin ne on kyllä ehdottomasti oppimista estäviä tunteita. Silloin siinä samassa paketissa ei ole tilaa uteliaisuudelle tai innostumiselle tai oppimiselle, koska ne ei yksinkertaisesti sovi siihen samaan ikään kuin käsikirjoitukseen, mikä on päällä silloin, kun ollaan tuossa taistele tai pakene -moodissa. Näistä tilanteista pitäisi aikuisen osata auttaa nuori ulos. Aikuisen pitäisi huomata, että nyt tämä tilanne on tuolle nuorelle liian rankka paikka. Jotain pitää tehdä. Hänet pitää saada päästettyä sieltä ulos ja hänelle pitää tarjota mahdollisuus siirtyä johonkin toisenlaiseen tilanteeseen. Peli pitäisi pystyä ikään kuin viheltämään poikki. No, nämä on tietysti aika äärimmäisiä tilanteita, toivottavasti kauhean usein ei tällaisia tule vastaan, mutta selkeästi oppimista estäviä asioita. Näiden varalle meillä täytyy olla käytännöt siellä koulussa, että miten me toimitaan esimerkiksi vaikkapa koulukiusaamistilanteiden kanssa niin, että kaikki tietää, mitä niissä tilanteissa tehdään. No tuolla, jos viettää aikaa tuolla vasemmalla puolella U-käyrää, niin se on hyvin kuluttavaa ja raskasta. Se voi näyttää myös vähän semmoiselta niin kuin passiivisemmalta, vähän semmoiselta yleisvastustamiselta, ei kiinnosta mikään, kaikki on tosi tyhmää, mälsää, ei ole mulle tämä juttu. Ehkä nuori voi kokea, että täällä koulussa ei ole mitään sellaista, missä mä voisin niin kuin onnistua, mistä mä voisin innostua, mitä täällä mukaan voisi tapahtua, joka voisi olla kiinnostavaa. Silloin ollaan ehkä vähän sellaisten kysymysten äärellä, että kuinka lähellä se koulun maailma on sitä nuoren todellista maailmaa, niitä nuoren omia kiinnostuksen kohteita. Ja totta kai siinä painaa se historian painolasti, että jos on todella pitkä kokemus nuorella sellaisesta, että ei tule kuulluksi, ei tule hyväksytyksi semmoisena kuin on, niin silloin se aikaan saa kyllä koko ajan sen todennäköisyyden kasvua, että hän viettää siellä koulussa aikaa näissä tämmöisissä kyynisissä, passiivisissa toiminnan tiloissa. Hän ehkä istuu siellä takapenkissä ja selailee puhelinta ja miettii, että koskakohan tämä oppitunti mahtaa loppua, että mitä mä täällä oikeastaan teen, miksi mä itse asiassa tulin tänään tänne kouluun, mitä järkeä tässä on. Tämmöinenkin peli pitäisi aikuisen osata viheltää poikki siellä koulussa. Tämä on aika vaativa tehtävä, koska siinä oikeastaan joudutaan puuttumaan niin kuin siihen koko historiaan, millä tavalla tähän mennessä tämä koko kouluura on tätä nuorta kohdellut ja minkälaisiin tilanteisiin hän on siellä joutunut ja miten hänet on kohdattu niissä tilanteissa. Täällä vasemmalla puolella U-käyrää saattaa olla myös sellaisia fiiliksiä, että saako täällä olla tällainen kuin mä oon? Vai onko mä jotenkin niinku vääränlainen, onko mä niinku väärän värinen tai
väärän paksunen tai mielipiteeltäni jotenkin vääränlainen tai kiinnostuksen kohteeltani jotenkin vääränlainen, joku semmoinen, joka on niin kuin ominaista minulle, niin saako se olla täällä olemassa täällä koululla? No jos me näin aikuisten kesken sivistyneesti tästä aiheesta keskustellaan, niin mehän ollaan kaikki totta kai samaa mieltä siitä, että me hyväksymme nuoret sellaisina kuin he ovat ja niin edelleen, eikö niin, tuttuja lauseita. Mutta miten se niin kuin näkyy sille nuorelle? Miten se nuori saa sitten sen kokemuksen, että hänet todellakin hyväksytään sellaisena kuin hän on, varsinkin ottaen huomioon, että hänellä on vielä itselläkin siihen asiaan liittyviä epävarmuuksia, joiden takia hän tarvitsisi ehkä enemmän tukea. No sitten tuolla oikealla puolella U-käyrää on noita hyviä, myönteisiä toiminnan tiloja, joissa sitä oppimista sit alkaa todenteolla tapahtua. Siellä on innostumista, siellä on haastamista, kyseenalaistamista. Opettaja saa yhtäkkiä paljon kysymyksiä, oppilailla on ideoita, hei nyt, miksi me tehdään tätä tälleen, meidän pitäisi tehdä mun mielestä tolleen, ja miksei me käytetä tollasta ja tollasta välinettä tässä opiskelussa ja niin edelleen. Sieltä alkaa yhtäkkiä tulla semmoisia ideoita ja kysymyksiä, opettaja voi olla vähän siellä helisemässä, että hetkinen, että kukas tätä opetusta täällä nyt oikeastaan niin kuin johtaa, että mihin suuntaan tämä homma nyt oikeastaan onkaan menossa. Se voi olla aika haastavaakin opettajan kannalta, kun näitä tämmöisiä innostuneita virtaustiloja alkaa syntyä. Näissä virtaustiloissa voidaan kokea myös vähän semmoista niin kuin turhautumista, että kun asiat ei onnistu, että oppija haluaisi päästä niin kuin nopeammin eteenpäin ja haluttaisiin saada asioita nopeammin valmiiksi ja äkkiä selvää ja nyt kertokaa jo, miten tämä asia on. Ja nämä on kaikki tämmöisiä hyviä tunteita, jotka liittyy oppimiseen. Puhutaan oppimisen ilosta ja se on just sitä iloa, jonka oppija kokee silloin, kun hän on pitkän tien päässä päässyt sinne oppimiseen. Eli hän itse pystyy katsomaan taaksepäin, että hei, mä oon tehnyt tässä aika paljon töitä ja se nyt näkyy. Eli nyt mä osaan tällaisen asian, mitä mä en vielä vähän aikaa sitten osannut. Mutta siellä on hyviä oppimiseen liittyviä tunteita, myös se turhautumisen tunne, että vitsi, tämä ei onnistunutkaan, että mun pitää yrittää vielä uudelleen. Eli oppiminen ei kyllä todellakaan aina ole hauskaa. Välillä myös oppimiseen liittyy kielteisiä tunteita sen takia, että se opittava sisältö voi olla järkyttävää. Esimerkiksi toi sisältö, mitä me tuossa äsken nähtiin, kyynistymisen kasvaminen nuoren iän kasvaessa tai sen vaikutus eliniän odotteeseen, niin eihän se mitään hauskaa nähtävää ole. Eli kyllä oppimiseen voi liittyä myös tällaisia niin kuin vähän järkytyksen ja kauhistuksen tunteita. No sitten hyvää oppimista toki on myös semmoinen rauhallisempi tekeminen. Nuori on saattanut päästä vauhtiin esimerkiksi vaikkapa jonkun käsityön tekemisessä tai kirjoitelman tekemisessä. Hän edistää sitä omalla tahdillaan, omalla innollaan ja hänen se oma tekemisen meininki tavallaan kannattelee sitä asiaa eteenpäin. Ja tämä on tietysti jokaisen opettajan unelma, koska kun opettaja nyt katsoo vierestä, niin hän varmasti oivaltaa, että nyt tässä tapahtuu oppimista, mennään sen oppijan omalla tahdilla, hänestä lähtevillä seikoilla viedään sitä asiaa eteenpäin, työtapa näyttää sopivan hänelle, ympäristö tukee hänen oppimista, eli kaikki on tämmöisessä oppimistilanteessa hyvin. Nämä on niitä hyvän oppimisen elementtejä, sekä nämä tämmöiset haastavatkin virtaustilat, että sitten nämä tämmöiset hyvät sujuvan oppimisen tilat. No, nukkuminenkin on tuolla kuvassa mukana ja kohta palataan siihen uneen tarkemmin, mutta katsotaan ensin, että miten tähän U-käyrään voi nyt sitten opettajana vaikuttaa. Jos me ajatellaan, että meidän tavoitteena olisi auttaa oppijoita tuonne oikealle puolelle U-käyrää ja me havaitaankin heidän olevan tuolla vasemmalla puolella, meidän täytyy käsitellä jollain tavalla sitä ahdistusta, niitä asioita, jotka aikaansaa sitä taistele- tai pakenetilaan joutumista, mitä ne sitten onkaan. Onko ne semmoisia asioita, että me voidaan käsitellä niitä yhdessä ryhmänä, vai onko ne semmoisia asioita, että oppilas pitää kohdata kahden kesken ja niistä vaihtaa muutama sana kahdestaan. Sitten jos me havaitaan näitä tällaisia kyynisiä oppijoita siellä takapenkissä selaamassa puhelimia, niin silloin kyllä täytyy miettiä, että mikä heitä itse asiassa motivoi. Annas olla, kun he on koulun ulkopuolella. Eipä he silloin ole passiivisia. Eipä he silloin selaile tylsistyneenä puhelinta, vaan heilläpä onkin asioita, jotka on heille tärkeitä.
He voi olla äärimmäisen innostuneita vaikkapa eläinten oikeuksista tai seksuaalivähemmistöjen oikeuksista tai ilmastonmuutoksen torjunnasta tai siitä ihan tietystä fudisjoukkueesta tai tietystä musiikista. Yhtäkkiä heissä löytyykin tämmöistä aktiivisuutta. Miksi ei sitä näy siellä koululla? Miksi ei me pystytä käsittelemään sitä oppisisältöä niiden asioiden kautta, jotka nuorille on tärkeitä? Ja kun me katsotaan, mikä nuorille on tärkeää, ja me verrataan sitä opetussuunnitelmaa, niin me huomataan kyllä, että aika vahvat linkit siellä on. Samoista asioista siellä puhutaan. Eli ei luulisi olevan ihan hirveän vaikeaa nostaa niitä opetussuunnitelman keskeisiä sisältöjä sinne esille nimenomaan nuorten mielestä tärkeiden asioiden näkökulmasta ja niistä liikkeelle lähtien. No sitten tuolla oikealla puolella U-käyrää. Meillä on siellä selvästi joku onnistunut, meillä on siellä innostavia oppimisen hetkiä, meillä on hyvät oppimisen menetelmät ja tilat käytössä, rauhallisia tiloja, rauhallista tekemistä varten ja innostavia tiloja, innostavaa tekemistä varten. Kuulostaa tosi hyvältä. No entäs sitten, kun me ollaankin tämä pandemian kourissa ja yhtäkkiä meillä onkin siellä pelkästään etäopetus käytössä. Silloin näitä vaikuttamisen mahdollisuuksia on todella paljon vähemmän. Me ei kohdatakaan kasvoista kasvoihin. Oppilas ei ehkä laita ollenkaan kameraa päälle niissä videoyhteystilanteissa. Hän saattaa vastailla viesteihin hyvin lyhytsanaisesti, vaan lyhyillä teksteillä. Miten se opettaja silloin tietää, mitä sinne kuuluu sinne nuoren maailmaan? Se on huomattavasti vaikeampaa siinä tilanteessa. Ja varsinkin, jos ollaan vasta tavattu. Totta kai, jos on pitkä yhteinen oppimispolku taustalla, niin niistä lyhyistäkin viesteistä jo aika paljon lukee rivien välistä. Mutta jos ollaan vasta tavattu ja heti joudutaan etäopetukseen, niin silloin se tilanne on kyllä huomattavasti haastavampi. Onko mahdollista tuoda kuitenkin sellaista yhdessä tekemistä näihinkin tilanteisiin? Voidaanko käyttää enemmän esimerkiksi ryhmätöitä, jossa sitten nuoret saattaa kuitenkin keskenään enemmän käyttää videoyhteyttä ja niin edelleen? Nämä on asioita, joita on pakko sitten miettiä. No nyt haluaisin esitellä muutamia tämmöisiä käytännöllisiä esimerkkejä, miten aivotutkimusta voi käyttää oppimisen edistämisessä ja tämmöisen myönteisen kasvun tukemisessa. Nämä esimerkit liittyy aika monenlaisiin asioihin siellä koulun ja oppimisen arjessa. Käsitellään vähän nukkumista, musiikkia, peilisolujärjestelmää, liikkumisen merkitystä, tarkkaavaisuutta, muistia, aivojen muovautuvuutta, tämän tyyppisiä asioita. Aloitetaan tuosta musiikista. Musiikki on nuorille tosi tärkeä juttu ja moni nuori tosi mielellään kuuntelee musiikkia oikeastaan aina, jos vaan mahdollista. Miten se vaikuttaa oppimiseen? No se vaikuttaa totta kai siihen mielialan säätelyyn. Ja jos me ajatellaan, että me halutaan sinne mahdollisimman hyvään oppimisen tilaan, niin musiikki on sellainen tapa, jolla sinne voidaan päästä. Musiikki jostain syystä muokkaa nopeasti ihmisen fysiologiaa. Jos meillä on semmoisia tutkimuksia, joissa kuunnellaan musiikkia ennen oppimistilannetta, esimerkiksi nuoret kuuntelee musiikkia matkalla kouluun, niin me nähdään, että sekä aivotutkimuksissa että monenlaisissa oppimistesteissä ja kognitiivisissa testeissä nähdään parempia tuloksia tällaisen musiikin kuuntelun hetken jälkeen kuin että jos tätä samaa testiä olisi odoteltu hiljaisuudessa. Näin nuoret osaa siis säädellä omaa mielialaansa, esimerkiksi aamulla motivoida itseään uuteen alkavaan päivään. Tilanne on vähän monimutkaisempi, jos me puhutaankin siitä, että kuunnellaan musiikkia sen oppimisen aikana. Silloin kaikki eivät hyödykään siitä, eli silloin onkin osa ihmisiä, joita se musiikki itse asiassa häiritsee. Se voi siitä huolimatta tuoda hyvää mieltä, eli tässä on nyt sitten vähän valinnan paikka, että kuinka suuri paino laitetaan sille muistille ja oppimiselle siinä tilanteessa ja kuinka suuri osa sille hyvälle mielialalle. No sitten liikkumisesta muutama sana. Me tiedetään, että aivoille liikunnalla on todella suuri merkitys ja se merkitys on ehkä parhaiten tunnettu nimenomaan tämmöisen aivoterveyden, aivojen hyvinvoinnin näkökulmasta, mutta liikkuminen vaikuttaa myös muistiin. Tässä kuvassa näkyy Mirjam Nokia tuolta
Jyväskylän yliopistosta. Hän tutkii siellä hippokampusta, eli aivojen muistin ja oppimisen keskusta. Ja hän on havainnut näissä tutkimuksissa, että hippokampukseen syntyy uusia hermosoluja silloin, kun lähdetään liikkeelle. Monenlainen liikunta aikaansaa tätä neurogeneesiä, eli uusien hermosolujen syntymistä. Nämä uudet hermosolut muodostaa ikään kuin tämmöisen potentiaalin, eli meillä on mahdollisuus muistaa paremmin, oppia paremmin, kun näitä uusia hermosoluja syntyy. Ei ole kuitenkaan merkityksetöntä, että mitä me nyt sitten tehdään niillä uusilla hermosoluilla. Eli Mirjam on myös kokeillut sitä, että minkälaisissa ympäristöissä nämä uudet hermosolut parhaiten jää henkiin ja verkostoituu. Ja näissä tutkimuksissa on havaittu, että silloin kun tähän liikkumiseen liittyy oppimista, niin silloin näistä uusista hermosoluista kasvaa ikään kuin tämmöistä uutta muistia kehittävää aineesta, jota voidaan käyttää siis sekä siinä oppimisessa että myös sitten tulevassa oppimisessa. No, nämä on eläintutkimuksia, ja jos me halutaan mennä ihmistutkimuksiin, niin me ei niitä uusia yksittäisiä hermosoluja pystytä laskemaan, mutta me pystytään kyllä tutkimaan tätä samaa aihetta, eli voidaan lisätä liikuntaa ja katsoa, vaikuttaako se muistiin. Tässä on yksi hauska tutkimus, jossa on tutkittu tanssin vaikutusta muistiin, myös muutama muuhun asiaan, eli myöskin tanssilla. Se, että tanssitunneilla käymisellä havaittiin hyvä vaikutus muistiin, niin sen lisäksi havaittiin myönteisiä vaikutuksia myös fyysiseen toimintakykyyn, ryhtiin, käden puristusvoimaan ja niin edelleen, ja jopa elämäntapavalintoihin. Eli aika hyvä harrastus tällainen tanssimassa käyminen. No, nyt kun me halutaan sitten yhdistää sitä oppimista ja liikkumista, niin pitää vähän käytännössä miettiä, että miten se tapahtuu. Ala-asteellahan tämä osataan hyvin, eli siellä on kaiken maailman pomppupalloja ja muita vastaavia, joita käytetään sitten siellä oppimistilanteissa. Mutta mitä sitten, kun me mennään yläasteelle tai toiselle asteelle tai aikuisiin oppijoihin, ei se olekaan ihan niin yksinkertaista. Miten se tapahtuu? Miten me liikutaan samaan aikaan, kun me opiskellaan, tai miten me mahdollistetaan sitä liikunnallista elämäntapaa? Nämä on asioita, joita pitää selvittää, kokeilla, oppia. Esimerkissä mä oon luennoimassa tuolla Unisportin spinning-salissa ja mun opiskelijani on kanssa siellä polkemassa kuntopyöriä luennon aikana. Tämä nyt on tämmöinen ehkä vähän extreme-henkinen kokeilu, mutta täytyy testata, täytyy kokeilla, miten me opittaisiin saamaan oppimisesta liikkuvampaa. No, sitten lupasin puhua myös vähän unesta. Suomalaiset nuoret nukkuu aika huonosti. Uni on kuitenkin oppimisen kannalta hirveän tärkeä asia, ja uni on myös mielialan kannalta todella tärkeä asia, koska öiseen aikaan me ikään kuin korjataan meidän kurssia. Ne kaikki semmoiset pienet harmittavat asiat, joista tuossa äskeisessäkin puheenvuorossa puhuttiin, että joku tönäsee tai vie parkkipaikan sun nenän edestä, niin ne on sellaisia asioita, jotka tietysti harmittaa ja saahan ne harmittaa. Mutta aivot työskentelee yöllä sen eteen, että me päästäisiin yli näistä pienistä harmittavista asioista. Jos nukutaan huonosti, niin silloin tämä mentaalinen työskentely niiden tunteiden parantamiseksi vaarantuu. Jos ihminen nukkuu yhden yön huonosti, hän on kärttyisä, niin kuin tiedätte. Mutta jos hän nukkuu jatkuvasti huonosti, niin silloin hän alkaa olla sellainen lannistunut, masentunut, kyyninen ihminen, jollainen hän ei siis todellisuudessa ole, vaan se on se kasautuva univaje, joka vaikuttaa hänen mielenmaisemaansa, vaikuttaa myös oppimiseen, tekee oppimisesta vaikeampaa. No sitten muutama sana peilisoluista. Ihminen on laumaeläin. Me ollaan kasvettu tämmöisiksi ihmisiksi, kun me ollaan sillä tavalla, että me ollaan vietetty toisten ihmisten kanssa aikaa, opittu toisiltamme. Ja tätä toisilta oppimista auttaa aivojen peilisolujärjestelmä. Tämä järjestelmä on aina päällä. Se peilailee koko ajan sitä, että mitähän täällä noi toiset ihmiset on tekemässä, mitä ne aikoo, mitä ne kohta aikoo sanoa, miten ne muhun suhtautuu. Tämä järjestelmä on tietysti erittäin aktiivinen nuorilla, jotka koko ajan miettii sitä, että mitäs tuo ihminen minusta ajattelee. Ja tällä järjestelmällä me myös peilataan toisten ihmisten tunnetiloja. Tunnetilat tarttuu ihmisestä toiseen.
hyvän oppimisen tunnetilat, innostunut tekeminen, tekemisen meininki ja puuhaaminen sen oppimisen parissa, niin se tarttuu ihmisestä toiseen. Ja sehän on yksi parhaista lahjoista, mitä me voidaan toisillemme antaa, se, että me tartutetaan myöskin se oma uteliaisuutemme ja innostuksemme siihen oppimisen asiaan, niin siihen toiseen ihmiseen. Me ollaan näissä tutkimuksissa mittailtu tätä yhdessä oppimista, eli me ollaan mitattu sitä, millä tavalla oppiminen sujuu. Tässä on esimerkkinä koodariopiskelijoita, jotka opettelee siis ohjelmointia yhdessä pareittain. Ja me tutkittiin sitä, että miten vahvasti tämän parin fysiologiset reaktiot korreloivat. Eli kuinka vahvasti samaan aikaan he innostuvat tai turhautuvat, kun se koodi ei toimikaan ja niin edelleen. Ja oli mielenkiintoista nähdä, että nämä ihan tämmöiset keholliset, ikään kuin primitiiviset fysiologiset reaktiot, niin niiden samankaltaisuus on yhteydessä siihen, että miten hyvin tämä yhteistyö tuntui sujuvan. Yhdessä oppiminen on siis yhdessä innostumista, ja siinä näkyy, miten tärkeitä nämä myönteiset tunteet näissä tilanteissa on. Jos oppiminen ahdistaa, niin oppiminen ei suju. Silloin, jos oppiminen ahdistaa, kysymys voi olla tämmöisestä lukitun mallin ajattelusta. Eli nuori ajattelee, että oppiminen on aika mahdotonta. Jotkut vaan osaa ja jotkut ei osaa, ja mä oon tietysti niitä, jotka ei osaa. Eli miksi edes yrittäisi, jos kerran toi on hyvä laulaa, kun sillä nyt on joku laulugeeni, ja toi on hyvä matikas, kun sillä on joku matikkageeni, ja mä en sitten vaan niin kuin osaa. Tämmöinen ajattelu totta kai johtaa ahdistukseen, koska nuori ei oivalla sitä, että kuinka paljon työtä tarvitaan siihen, että voidaan oppia, mutta toisaalta kuinka sen oppimisen, sen työn tekemisen kautta se oppiminen sitten kuitenkin tapahtuu. Tätä viestiä meistä jokaisen pitää olla viemässä. Laulama oppii laulamalla, soittama oppii soittamalla, matikka oppii laskemalla ja niin edelleen. Tämä on se aivan keskeinen viesti. Erityisesti matematiikka on esimerkki tämmöisestä, jossa ahdistuminen estää sitä oppimista. Eli kysymyksessä on itseään toteuttava kierre, silloinhan se oppiminen ei tietenkään myöskään sitten onnistu, niin kuin tämä henkilö jo alun perin arvelikin. Lopuksi mä haluaisin sanoa vielä, että me ikään kuin seistään tässä jättiläisten hartioilla. Me kaikki ollaan saatu tukea meidän omaan oppimiseen. Me kaikki ollaan saatu valmiiksi ajateltuna vaikeita asioita. Mun suosikkiesimerkki tästä on toi nollan käsite. Nolla kuulostaa tosi yksinkertaiselta asialta. Totta kai nollahan tarkoittaa sitä, että ei ole yhtään omenaa tai ei ole yhtään jotain juttua, mitä ollaan laskemassa. Ei sen oppiminen ole vaikeaa, mutta sen keksiminen oli vaikeaa. Meni useita satoja vuosia matemaatikkojen täysipäiväistä työtä, että nolla keksittiin. Vähäksi meillä on helppoa. Meille on kerrottu vain, että nolla on niin kuin olemassa ja käytetään nyt vaikka tällaista symbolia siitä ja sen avulla me päästään eteenpäin. Me seistään ikään kuin niiden aikaisempien sukupolvien oppimisen hartioilla. Kaikki se tieto ja osaaminen, mitä ne aikaisemmat sukupolvet on kehittänyt, niin se annetaan meille ikään kuin ilmaiseksi. Okei, täytyyhän meidän sitä opiskella ja tehdä sen eteen työtä, mutta tämä on mun mielestä hyvä tämmöinen ikään kuin metafora siitä, että missä kohdassa me ollaan menossa. Meillä ei ole mitään ilman toisiamme. Meillä ei ole mitään ilman sitä myönteistä, positiivisessa hengessä tapahtuvaa yhdessä kasvamista. Tällä tavalla, kun me muokataan se oppimisen ympäristö sellaiseksi, että jokaisella on siellä hyvä olla, jokaisella on siellä myönteinen olotila, että kaikilla on mahdollisuus saada käyttöön se kognitiivinen kapasiteetti, joka heissä on, niin silloin me jatketaan tätä hyvän ketjua eteenpäin. Silloin joku keksii vielä jotain tosi paljon hienompaa kuin nollan. Kiitoksia. Tässä on vähän lukuvinkkejä, jos aivoasiat teitä kiinnostaa. Kiitos Minna todella innostavasta puheenvuorosta ja myös nämä ajatukset tässä lopussa tästä, että seisomme jättiläisten harteilla, jotka ovat keksineet nollan. Ne oli ihanan inspiroivia. Mulla tuli heti siitä mieleen, kun sä kerroit peilisoluista, niin miten esimerkiksi nyt huomenna opettaja, joka menee töihin ja kuulee tämän mahtavan opin peilisoluista aivotutkimuksen kannalta, niin miten tavallisessa luokassa voi ajatella, että tänäänpä pistetään peilisolut töihin?
No joo, ehkä se ihan ensimmäinen asia on katsoa sinne peiliin, eli miettiä sitä, että mikä se on se viesti, mikä mä mun omalla toiminnallani tuon sinne luokkaan, kun mä kävelen sinne luokkaan. Miten mä kävelen, minkälaista viestiä mun eleet, ilmeet, asennot antaa, onko siinä semmoista myönteistä tekemisen meininkiä jo heti, että hei, meillä on tunti alkamassa, tosi kiva nähdä teitä ja niin edelleen, vai onko se silleen nuttura tiukalla, että no niin, nyt oppilaat kunnolla siellä. Eli se on tiedostamatonta osittain, mutta se näkyy ulospäin, ja vaikka siihen ei toinen ihminen kiinnitä huomiota, niin sitä lähtee kopioimaan. Eli kyllä se opettaja on aika iso tämmöinen niin kuin tunnevaikuttaja siellä luokassa ihan siltä omalta tunnelmaltaan jo. Ja sitten tietysti se, että sitä huomaa siellä luokassa, mitä siellä on tapahtumassa, onko siellä ehkä leviämässä joku semmoinen, että apua, tämä on niin vaikea tämä koealue, että me ei kukaan tulla selviämään tästä, se peli pitää nopeasti viheltää poikki, koska se turhaan leviää sinne nuorten keskuuteen. Myönteisempi henki siihen tekemiseen. Tuli, sä nostitkin esiin tämän viime kevään ja tämän etäopetuksen, eli mä itse seurasin yhden ekaluokkalaisen työskentelyä kotona, että jos tämä tyyppi hän vasta oppii oppimaan, että mitä tästä tulee. Siinä on vaikea videoyhteyksien katkeilevien äänien kanssa niin kuin peilisoluja hyödyntää opettajankaan, niin pitääkö me olla huolissaan niin kuin nyt oppimisesta viime kevään seurauksena tai tämän alkusyksyn kannalta? Joidenkin oppilaiden kohdalta kyllä, eli onhan meillä oppilaita, joita ei kunnolla saatu kiinni koko sinä kevään aikana. Eli kotona ei ole digilaitteita tai niitä ei haluta käyttää tähän tarkoitukseen tai oppilas ei saa tukea siihen, että saataisiin ne laitteet siellä toimimaan ja vanhemmat ei vastaa puhelimeen. Eli tämä on se kaikkein karuimmillaan se arki, mitä sitten joidenkin lasten koulu viime keväänä oli. Ja pitää muistaa, että tälläkin hetkellä meillä on oppilaita karanteenissa ja etäopetuksessa. Ja jos puhutaan toisen asteen opiskelijoista, niin iso määrä. Ja jos puhutaan sitten korkeasteen opiskelijoista, niin melkein kaikki on etänä. Eli kyllä paljon oppijoita tälläkin hetkellä kärsii siitä, että ei päästä yhdessä konkreettisesti tekemään samoissa tiloissa sitä oppimista. Mikä on sun vinkki, miten opettaja silloin voi levittää innostusta tai tukea? Siinä verkko-opetuksessa. Niin. No ehkä se, että sitten kuitenkin olisi sellaisia tehtäviä, joissa nuoret voi toimia yhdessä. Et nuorethan osaa sitten organisoitua ja heillä on omat WhatsApp-ryhmänsä ja kanavansa sitten, mistä he pystyvät myös näkemään ja kuulemaan toisensa hyvin. Että saisi sitä oppimista työnnettyä myös sinne. Että se ei olisi pelkästään sitä luentoa ja sit sitä yksin tekemistä. Jos sä saisit taikasauvan, jota heilauttamalla ensi yönä suomalaisissa kouluissa muuttuisi se yksi jokin tietty asia niin, että iso osa nuorista heilahtaisi sinne U-käyrän, oliko se oikealle puolelle? Joo. Niin mitä tapahtuisi? Yksi asia. Voi että. Voisiko meillä olla vaikka tuplamäärä taito- ja taideaineiden opettajia ja resursseja? Silloin olisi mahdollista käyttää vaikkapa musiikkia, liikuntaa, käsityötä, kotitaloutta, kaikkia näitä meidän upeita taito- ja taideaineiden osaajia resurssina, paitsi sen oman oppiaineen opetuksessa, niin myös muiden oppiaineiden opetusmenetelmien suunnittelussa. Eli jos sä laitat pilsanopettajan ja liikunnanopettajan yhdessä miettimään, että miten opetetaan ekaluokkalaisille kuusia mäntyä, niin pilsanopettaja puhuu neulasista, mutta liikunnanopettaja puhuu siitä, että me lähdetään sinne yhdelle tietylle harjulle katsomaan, kun ne männyt siellä kasvaa. Eli tällä tavalla me saataisiin enemmän sitä resurssia siihen, että me voitaisiin tehdä siitä oppimisesta enemmän näitä taitoja, taideaineita ja tekemistä sisältävää. Se olisi aika upeata. Hienoa, toivottavasti saat taikasauvan. Toivotaan. Tai me kaikki yhdessä voimme heiluttaa sitä tekemällä asioita sen eteen. Kiitos Kyllä. paljon, Minna. Kiitos. Ja me jatkamme eteenpäin. Nyt me päästään kuulemaan siitä, kuinka myönteisiä tunteita voi käytännössä tukea positiivisen pedagogiikan keinoin terveystiedon oppitunneilla. Kun mä vaihdoin ajatuksia tämän seuraavan puhujan kanssa etukäteen, niin mun on pakko sanoa, että mulle tuli semmoinen, että sen jälkeen, kun mä olen ollut koulussa 80-luvulla, jolloin terveystiedon opetuksen sisältö oli enimmäkseen sitä, että älä käytä huumeita, käytä kondomia, mikä on tietenkin ihan hyvä viesti sekin, ja varmaan kaikille iskostunut mieleen selvästi ainakin mulle, heräsi selkeästi ajatus, että terveystieto voi olla paljon muutakin, ja olisipa se ollut jo silloin, kun itse olin koulussa. Seuraava puhuja oli itse koulussa kiltti kympin tyttö, mutta hän toivoi, että hänen lähellään olisi ollut opettaja, joka olisi taitojen lisäksi nostanut hänessä esiin myös luonteen vahvuudet, kuten huumorin ja toiveikkuuden. Nykyään hän on itse sellainen opettaja. Tervetuloa, terveystiedon lehtori Päivi Kärki. Kiitos, Veera.
tulee semmoiset kylmät väreet, kun sä sanot niin kauniisti. Iltaa kaikille, oikein ihanaa iltaa kaikille. Ja terkkuja Oulusta. Siellä on tosiaan terveystiedon opettajana ollut Pitkäkankaan koululla viimeiset 10 vuotta. Eli saanut keskittyä ihan täysin siihen, että millä kaikilla keinoilla terveyttä ja hyvinvointia voi edistää. Ja sitä ennen kerkesi olla opettajana toiset 10 vuotta PILSA-opettajana ja myöskin ollut opinto-ohjaajana monta vuotta. Eli hyvin niin kuin monesta suunnasta nähnyt sitä, että miten tuo koulu oikein toimii ja mitä siellä tapahtuu. Ja mulle kävi itselle sillä tavalla, että taisin alkaa vähän kyynistyä, koska rupesin yhä enemmän miettimään sitä, kun tuntui, että oppilaat muuttui jotenkin levottomimmiksi ja sitten ne samat konstit ei oikein purrukaan, mitkä oli aikaisemmin purun, niin mä rupesin miettimään, että mitäköhän hän tekisi isona, että ei tämä taidakaan oikein olla mun juttu enää tämä opettaminen. Mutta sitten monen onnekkaan sattumuksen kautta päädyin opiskelemaan positiivista pedagogiikkaa ja sain tietää, että on semmoinen tieteenala kuin positiivinen psykologia ja siitähän minä sitten innostuin ja tämä positiivinen psykologia, positiivinen pedagogiikka vei mut ihan mennessä, että sen lisäksi, että niitä terveystiedon opettajan töitä on tehnyt, niin sitten on myöskin saanut kouluttaa opettajia ja vie eteenpäin sitä sanomaa, mitä tämä positiivinen pedagogiikka on mulle tuon. Ja se, koska me siellä opinnoissa lähdettiin tähän aihepiiriin, perehtyy sitä kautta, että miten sitä omaa opettajan hyvinvointia voisi vahvistaa, niin se palautti kyllä mulle sitten se ilon ja sen merkityksellisyyden kokemuksen työhön. Ja siitä on tosi iloinen ja onnellinen ja tyytyväinen. Positiivinen pedagogiikka näkyy mun työssä terveystiedon opettajana ihan kaikella tavalla. Se on se kivijalka, minkä päälle mä rakennan mun opetuksen ihan täysin nykyään. Ja mitä enemmän mä siihen perehyn ja mitä pitempään mä sitä viljelen, niin sitä järkevämmältä se tuntuu. Ja sitä luontevammalta, ja myöskin mä huomaan, että olipa sitten mikä tahansa terveystiedon oppisisältö, niin pystyn kyllä kytkemään näitä erilaisia hyvinvointitaitoja, mitkä kuuluu positiiviseen pedagogiikkaan, niin pystyn kytkemään hyvin sujuvasti, ja tuun siinä koko ajan itsekin paremmaksi. Eli mun siellä luokkatyöskentelyssä positiivinen pedagogiikka näkyy ennen kaikkea asenteena, ja se näkyy semmoisena hyvää huomaamisen asenteena. Eli se, mitä oppilaat osaa, se mun täytyy huomata. Se, missä ne on hyviä, missä niiden luonteessa on niitä kauniita piirteitä, niin ne mun täytyy siellä huomata. Ja sitä mä huomaan, mun aivot on siihen harjaantunut, ja kun mä oon tietoisesti pyrkinyt sitä hyvää huomaamaan. Ja se tietenkään ei riitä se, että mä huomaan sitä hyvää. Totta kai se vahvistaa mun omaa hyvinvointia, on siihen paljon vaikuttanut, varmasti vähentänyt stressiä esimerkiksi. Mutta se, että mä sanon ääneen sitä kaikkea hyvää, mitä mä siellä luokassa näen ja niiden oppilaiden työskentelyssä, niin se on se juttu. Eli se hyvä vahvistaminen ja sen ääneen sanominen ja se sanottaminen on tosi tärkeä. Sitten myöskin se, että kun siellä luokassa edelleenkin terveystiedon tunnellakin tulee monenlaisia haasteita, niin me ei jäädä vellomaan niihin ongelmiin, vaan me mennään sitten niistä eteenpäin. Mietitään yhdessä, nimenomaan yhdessä, että hei, miten me tämä tilanne ratkaistaisiin ja miten me päästäisiin eteenpäin. Ja haetaan ne voimavarat, haetaan se, mitä taitoja meillä jo on, mitä me jo osata ja lähdetään niiden kautta sitten etenemään. Ja hyvä vuorovaikutus on kaikista tärkeintä. Sen ehkä positiivinen pedagogiikka on minussa jotenkin saanut heräämään oikein hyvällä tavalla sen ja ymmärtää sen vuorovaikutuksen merkityksen, koska riippumatta siitä, että millä menetelmillä opettaja opettaa tai minkälaisilla materiaaleilla, niin kaikista eniten kuitenkin, niin kuin minäkin tuossa äskeisessä puheenvuorossa sanoin, niin se miten se opettaja siellä luokassa on ja minkälaista vuorovaikutusta sillä niiden oppilaiden kanssa on, niin silloin kaikista eniten merkitystä. Ja vuorovaikutustaitoja. Me harjoitellaan oppilaiden kanssa myöskin esimerkiksi sillä tavalla, että oikeastaan ihan kaikki siellä mun tunneilla tehdään yhdessä. Opetellaan parittain ryhmissä tai koko porukalla, että hyvin harvoin kukaan siellä puurtaa niin kuin itsekseen, vaan nimenomaan käytetään toista siinä oppimisessa apuun. Ja se on myöskin positiivista pedagogiikkaa ihan puhtaimmillaan. Ja se, mitä mä oon saanut tämän asian viljelemisen myötä, niin on
on semmoinen kiireettömyyden tunne siellä tunneilla. Eli se oli semmoinen, mikä mua rassasi aika paljon silloin aikaisemmin, mutta jotenkin kun läsnäolo ja se vuorovaikutus on parantunut siellä oppitunneilla, niin sitten myöskin se kiire on vähän väistynyt. Toki niin kuin siellä on siellä koulussa sitä elämää ja vauhtia ja vaarallisia tilanteita, mutta se tunne siitä, että meillä ei ole kiire minnekään. Me ihan rauhassa voidaan opiskella näitä terkasisältöjä, mitä ne nyt sitten onkaan, niin se tuntuu itsestä hyvältä ja se on varmasti oppilaille myöskin niin kuin mukava, että ne tiedostaa sen, että ei ole hätää eikä kiire minnekään. Ja tosiaan se ajatus myöskin, siellä semmoinen asenne siellä mun luokassa näkyy, että kaikki on mahdollista ja me voidaan oppia ihan mitä tahansa. Eli se toiveikkuus siellä, mikä myöskin ehkä, tai ei ehkä, vaan se on minun luonteen vahvuus myöskin, niin se kyllä siellä luokassa myöskin näkyy. No asennetta se positiivinen pedagogiikka on, ja sen kautta se näkyy, mutta se näkyy myöskin sitten sitä kautta, että mä tietoisesti opetan hyvinvointitaitoja, niin kuin terkaopettajat, me opetetaan tietenkin terveyttä ja hyvinvointia niin kuin ihan koko ajan, mutta erityisesti tämmöisiä mielen hyvinvointia vahvistavia taitoja. Eli niitä taitoja, mitä tarvitaan silloinkin, kun elämä vähän murjoo ja potkii päähän ja menee vähän huonosti ja tarvitsi sitä resilienssiä, niin näitä taitoja harjoittelemalla niitä pystytään niitä, tai sitä resilienssiä vahvistamaan ja oppimaan. Ja nämä on semmoisia ennaltaehkäiseviä mielenterveystaitoja, mitä tarvitaan juurikin siihen, että sitä ahdistuneisuutta olisi vähemmän ja masennusta olisi vähemmän ja ne nuoret voisi paremmin. Ja positiivisen pedagogiikan ytimessä on myöskin se ajatus, ja tietenkin se on aivan keskeinen ajatus, että oppilaiden hyvinvointia vahvistamalla myöskin sitten parannetaan niitä oppimistuloksia. Eli toki mä toivon niin kuin sen lisäksi, että oppilaat siellä mun tunnella voi hyvin, että ne myös oppisivat sitten niitä oppisisältöjä mahdollisimman hyvin. Läsnäolotaidot, vahvuudet, tunnetaidot, ihmissuhdetaidot, ajattelutaidot ja onnellisuustaidot on muun muassa tämmöisiä hyvinvointitaitoja, mitä me tietoisesti, systemaattisesti joka ikisellä vuosiluokalla opiskellaan. Eli aikaisemminkin mun suosikkijakso opetuksessa oli mielenhyvinvointi. Mä oon aina tosi paljon kiinnostanut se. Mutta nykyään mulla ei ole enää mitään jaksoa, vaan nämä kaikki menee koko ajan mun opetuksessa mukaan. Mä oon tietoinen siitä, että miten näitä pystyy harjoittelemaan ja miten ne taidot vahvistuu. Etäopetusaika, kun siitä Minnakin äsken tuossa mainitsi, niin se kyllä haastoi minut tässä, koska mulle oli ollut tosi tärkeää se, että oppilaat saa tehdä yhdessä, että siellä ei tosiaan puureta niin kuin yksin, mutta se ratkesi sillä, että oppilaat ihan ekalla etäopetusviikolla itse soitti mulle ja niin kysyi, että opi, mitä kuuluu, me haluttiin soittaa sulle, että miten sulla menee siellä, miten sulla on lähtenyt sujumaan opetus, ja sitten mä hoksin, että ai niin joo. Eli munhan täytyy tunneilla laittaa mun tunneilla oppilaat tekemään yhdessä hommia, niin kuin meillä on tehty tähän astikin, että ne on tosi hyviä tekemään niitä ryhmiä ja sinne vaan tehtäviä menemään. Ja se sujuu sitten mukavasti se etäopetusaikakin. Tuli hyvät kokemukset siitä ja saatiin tosiaan sitä yhdessä oppimista ja vuorovaikutusta sinne nuorten välille. Jos mun oppilailta kysytään, että mikä on päivin tunneissa parasta, niin ne sanoo varmasti, että no se, että me tehdään aina siellä läsnäoloharjoituksia. Eli ihan joka ikisen tunnin alussa me startataan sillä, että me rauhoituttaan, asetuttaan tekemällä jonkunlainen mindfulness-harjoitus tai tietoisuustaitoharjoitus. Ja mä käytän näistä nimitystä läsnäolotaitoharjoitus ja läsnäoloharjoitus, koska joskus ne saattaa pitää sisällään myöskin sitten semmoisia toiminnallisia harjoituksia. Mutta ajatuksena siinä juurikin se, että asetutaan, rauhoitutaan ja sitten myöskin se, että saataisiin viritettyä semmoisia myönteisiä tunteita itse kunkin pintaan ja sitten siihen koko ryhmään, jotta se lähtisi se oppiminen siitä sitten mukavasti sujumaan sen aiheen piirissä, mikä se nyt sitten sinä päivänä sattuu olemaankaan. Ja jos miettii sitä, että kuinka tärkeä läsnäolo ylipäänsä on oppimisen kannalta, niin onko mikään sen tärkeämpää kuin se, että on rauhoittunut ja on pysähtynyt ja oikeasti keskittyy siihen asiaan, mitä olisi tarkoitus oppia. Eli tämän taidon opettaminen on kyllä minun mielestä aivan kaikista tärkeintä. Ja tämä on mun omaan työhyvinvointiin tuonut myöskin semmoisen, että työpäivän jälkeen ei tunnukaan enää, että olisi niin kuin kuivaksi väännetty rätti, vaan
mä saan itse niitä palautumisen hetkiä siellä pitkin työpäivä. Se tekee mulle hyvää ja se tekee niille oppilaille ihan yhtä lailla hyvää, että ehkä se unen laatukin sitten on parempaa kuin niitä palautumishetkiä on ollut siellä päivän mittaan meillä kaikilla. Tällä on monia suotuisia vaikutuksia ja ihana oli kuunnella tuota Minnan puheenvuoroa ja sitä, että mitä sieltä tieteestä ja tieteen alalta tulee näitä uusia faktoja meidän hyödynnettäväksi ja nimenomaan näistä tietoisuustaidoistakin ihan sitä ja mindfulness-harjoitusten tekemisestä sitä tieteellistä dataakin kertyy koko ajan, niitä hyvinvointivaikutuksia on ihan älyttömät määrät. Mulla on semmoinen periaate vielä terveystiedon tunneilla, että mitä kiireempi oppilailla tuntuu olevan, että kun mä huomaan, että niillä on stressiä, niillä on koeviikko menossa, rupeaa syysloma lähestyy, väsyttää, niin sitten me ruvetaan tekemään pidempiä harjoituksia. Sitten me ollaankin pötköllään siellä luokassa ja rentouduttaa ihan huolella. Ja koen, että sillä me saadaan aikaa myöskin sitten sille oppimiselle ja sinne luokkaan jotenkin enemmän, kun se kiire väistyy. Tämä on oppilaiden suosikkitaitoja. Tutkimukset myöskin osoittaa sen, että ihan pelkästään se, että opettaja itse tekee näitä harjoituksia, niin se vaikuttaa suotuisasti jo siellä luokassa, niin kannustan kyllä kaikkia testaamaan omassa elämässä näitä, kuten myös ihan kaikkia näitä hyvinvointitaitoja. Se on se kaiken alku ja juuri se, että opettaja itseensä soveltaa näitä tämmöisiä ihmisyyden taitoja ja ennaltaehkäiseviä mielenterveystaitoja. Tässä on nyt luonteen vahvuuksia, mistä tässä on jo puhuttu, 24 kappaletta. Ja tästä mä oikeastaan aloitin sukeltamisen tuonne positiivisen pedagogiikan maailmaan. Olin opiskelemassa silloin ja sitten me oltiin puhuttu luonteen vahvuuksista. Ja silloin mä itse asiassa törmäsin näihin koulun terveyskirjaston materiaaleihinkin, koska siellähän on näistä luonteen vahvuuksista mahtavia videoita ja muita, mitä olen itsekin oppilaiden kanssa käyttänyt. Ajatuksena on se, että kaikilla on näitä kaikkia 24 vahvuutta, mutta koska niitä on kaikilla eri määriä, niin siksi me ollaan niin ihania erilaisia kaikkia, meillä on omat vahvuutemme. Ja mä koen, että mun tehtävä on kaivaa niistä nuorista esille se hyvä, mitä niissä on ja se hyvä, mitä niiden luonteessa on, jotta ne tietäisi sitten, kun ne lähtee sieltä koulusta ja pistää pitkäkankaan koulu oveen kiinni, että mitä kaikkea ne oikeasti osaakaan, että olisi vaan se olo, että on kympin tyttö. Ja no niin, katsotaanpas mitä elämä tuo. Hyvä sekin toki, että on semmoisenkin palautteen saanut. Näitä me harjoitellaan ensinnäkin tietämään, että mitkä on itse kenenkin vahvuuksia. Ja sen lisäksi tärkeää on se tietenkin, että mä sanotan sitä, mitä mä niissä nuorissa näen, niin kuin mä sanoin siitä, että se on sitä positiivisen pedagogiikan asennetta, että huomaa niitä hyviä puolia, niin nämä vahvuussanat on semmoinen erinomainen työkalu minun näkemyksen mukaan siihen, ja paljon tätä kieltä siellä luokassa viljelen. Ja oppilaat oppii myöskin, koska me ollaan yhdessä näihin tutustuttu näihin sanoihin ja niitä harjoiteltu. Ja nämähän on siis persoonallisuuden piirteitä, mutta nämä on myös taitoja, mitä pystyy tietoisesti harjoittelemaan. Ja yksi semmoinen, mistä mä olen erityisen ylpeä, on meidän koululla semmoinen hyvän tekemisen projekti, mitä me ollaan tehty 8-luokkalaisten kanssa. Eli siinä on otettu tavoitteeksi, tai minä olen ottanut tavoitteeksi, että vahvistetaan rakkautta, ystävällisyyttä tai myötätuntoa. Ja oppilaat on saaneet sitten suunnitella jonkun projektin, mitä ne lähtee toteuttamaan tekemällä hyvän teon jollekin, ketä haluavat ilahduttaa. Tästä voisi puhua vaikka kuinka pitkään siitä, että miten tämä luokassa näkyy, mutta mä toivon, että tämä mun puheenvuoro kertoi kuulijalle siitä, että kannattaa ottaa omaa hyvinvointi tosissaan opettajana, kasvattajana, koska hyvinvoiva opettaja, hyvinvoiva kasvattaja kasvattaa hyvinvoivia lapsia ja nuoria. Kiitos. Kiitos Päivi, mä kysyn sulta vielä yhden kysymyksen. Ihan mainitsit tuossa, että kun on kiire. Miksi meillä on niin kiire? Miksi siellä luokassa on niin kiire? Hyvä kysymys. Ehkä me ollaan vaan jotenkin menetetty se läsnäolon taito, että on niin paljon ärsykkeitä ympäristössä, puhelimet piippaa ja hirveästi valinnan mahdollisuuksia ja arjessa on paljon tekemistä, niin ehkä se sitten aiheuttaa sen, että
ei osata oikein asettua ja rauhoittua, että vauhti on jäänyt päälle. Sun tunnit kuulosti ihanalta. Mun tuli semmoinen, että mun pitäisi päästä sun tunnille ainakin kerran viikossa. Tuu vaan. Mistä tuli mieleen, että varmaan tämmöiset taidot olisi ihan missä tahansa yhteisössä aikuisillekin tarpeen, niin ootko koskaan teidän koulussa esimerkiksi vetänyt opettajahuoneessa vastaavaa tämmöistä näin niin kuin kollegoille? Ja mitä siitä seuraisi? No siitähän seuraa hyvää vaan, koska kyllähän tietenkin näiden pitäisi tapahtua siellä koko koulun tasolla. Ja olen pitänyt meidän opettajille koulutuksia. Ja kyllä se aina semmoista hyvää ruokkii siinä yhteisössä sitten, että lähdetään tekemään tämmöisiä asioita. Kiitos. Kiitos. Kaikille teille itse asiassa löytyy keinoja ja tapoja siihen, miten tehdä tämän tyyppistä toimintaa koulun terveyskirjastosta. Ja nyt Essi tulee kertomaan meille lisää siitä, mitä siellä löytyy ja myös vähän, mikä meininki on chatissa. Hyvä meininki näyttää olevan. Kiitos. Ja saa olla vielä enemmän mukana. Laittakaa meille vaan kysymyksiä sinne paneelia varten, niin me ollaan sitten mukana siinä koko ajan. Mutta mä haluaisin kertoa sulle siitä, että mä oon ollut nyt 4 vuotta tässä koulun terveyskirjastossa mukana. Ja tätä on ollut ihana ollut seurata, miten tämä kasvaa koko ajan, koska tässä ollaan niin siinä nuorten äärellä, mitä me tehdään. Ja on tosi helppo katsoa näitä materiaaleja. Jos ajattelee, että mä syksyisin aloitan ensiaputunnit, niin mun top-jutut meillä on esimerkiksi lähden käymään meidän ensiapuvideoita sieltä syksyllä läpi. Sitten yleensä, kun sulla on ensimmäinen, että tuo 7-luokka tulee, valinnaiset ja muut siellä, niin siellä päästään näihin luontevahvuusmateriaaleihin, mitä Päivikin jossa kertoo. Siellä on ihan opettajalle semmoista materiaalia, että sä pystyt rauhassa katsomaan, mitä harjoituksia sä sieltä haluat tehdä, valita ne, mikä susta tuntuu itsestä tosi luontevalta, ja käydä niitä läpi ihan omassa rauhassa, ja sitten antaa niitä lyhytvideoita oppilaiden katsoa, mikä on hirveän ihana. Mä itse käytän tosi paljon lyhytvideoita, niin että oppilaat saa ne ennakkoon Vilmalla viestillä, ja sitten ne voi vaikka katsoa, ja ne on päässyt siihen aiheeseen läpi. Mutta näistä videoista mä pääsen siihen, mikä on tosi paljon koskettanut mua tässä lähiaikoina, niin meillä on niitä Katsigo-videoita siellä. Siellä on 10 ihanaa Katsigo-videoita, ja jos ette ole vielä aikaisemmin niitä katsonut, niin ihan superia. Ja niissä päästään katsomaan, miten nuoret oikeasti tekee erilaisten ihmisten kanssa järkyttävän hienoa työtä. Mä oon itse ihan niin kuin melkein silleen, tulee semmoinen tosi lämmin fiilis, kun katsoo teitä nuoria täälläkin mukana. Niin niitä on ihana näyttää oppilaille, ne tuntuu oppilaista tosi tärkeältä ja niissä oikeasti tehdään semmoisia asioita, että pääsen taas siihen, että kun mä näytän sen videon siellä koulussa, niin sen jälkeen mulla on siellä myös ihan valmiita paketteja, miten käydään se asia läpi, mitä siellä halutaan opiskella. Eli opettaja siihen ihan valmiin hienon paketin ja käydään sitä yhdessä läpi. Kiva, kiitos. Kiitos Essi. Pistäkää chattiin lisää kysymyksiä. Ja muuten tämä koko tilaisuus tulee sitten löytymään koulun terveyskirjastosta niin tallenteena, että pystyy sieltä katsomaan vielä myöhemmin. Essi tuossa mainitsikin Katsigo-videot, ja mulla on ollut ilo olla ympäri Suomen viimeiset 3 vuotta yhdessä nuorten kanssa toimimassa Katsigoussa. Eli siinä ideana on se, että otetaan alueiden tai kaupunkien kokonaiset 14-vuotiaiden ikäluokat ja annetaan heille suuri haaste 5 päivän aikana tehdä havainto siitä, mihin heidän kaupungissaan tarvittaisiin, missä siellä tarvittaisiin rauhanteko. Eli teko, joka tuo ihmisiä yhteen ja lisää myönteistä vuorovaikutusta ihmisten välillä. Meillä on nyt ollut mukana tässä jo 15 kaupunkikohdetta ja yhteensä 2500 nuorta. Vastikään olimme Keravalla 1,5 viikkoa sitten. Siellä oli 440 14-vuotiasta, jotka 5 päivän aikana kehitti yli 40 ratkaisua siihen, miten he voisivat vahvistaa rauhaa omassa kotikaupungissaan. Korona tuottaa tällaiseen toimintaan aina omat haasteensa, ja joskus tämmöiset tilanteet, joissa tulee uusia haasteita, niin itse asiassa tuottaa semmoisia ratkaisuja, jotka vahvistaa vielä sitä kokemusta. Eli Keravalla tämä koko nuorten viikko, jossa nuoret kehittää ratkaisun johonkin tarpeeseen, toteuttaa sen ja kuvaa sen videoiksi, päättyi ensi-iltaan, kuten kaikissa Katsigo-kaupungeissa, mutta tällä kertaa kyseessä oli Drive-in ensi-ilta. Katsotaan pieni kurkistus siihen, että miltä näyttää, kun yhden kaupungin kaikki nuoret mobilisoituu rakentamaan rauhaa.
Kaikki nuorten kehittämät 250 tekoa on julkaistu sosiaalisessa mediassa, ja kuten sanottu, koulun terveyskirjastosta löytyy niistä hieno otos, jotka erityisesti keskittyy arvokkaaseen kohtaamiseen, ja siellä on myös sit materiaaleja, joiden avulla käydä niitä läpi nuorten kanssa. Nyt meille tulee kertomaan lisää siitä kokemuksesta, miltä tuntuu vaikuttaa välittömästi oman kaupungin ihmisten elämään. Kaksi nuorta, jotka ovat mukana Gatsigoussa ja sen jälkeen jatkaneet toimintaa vielä vertaisvalmentajina muiden nuorten tukena toisissa kaupungeissa. Tervetuloa Pihla ja Oskari. Moi ja iltaa vaan kaikille. On ollut tosi mielenkiintoista kuunnella näitä puheenvuoroja tälleen nuoren näkökulmasta ja on tullut paljon hyviä vinkkejä opiskeluun ja oman hyvinvoinnin parantamiseksi. Kun me puhuttiin tämän seminaarin teemasta Pihlan kanssa ennakkoon, meillä kummallekin tuli koulusta päällimmäisinä tunteina mieleen stressi ja ahdistus. Sellainen pelko tai jännitys, että ei uskalleta kokeilla uutta tai vaikka viitata tunnilla tai pistää itseä alttiiksi, ettei me mollattaisi. Me mietittiin, että Gatsigo-viikko on stressaava myös, mutta jotenkin ihan täysin eri tavalla. Kun koulussa stressi on latistavaa ja ahdistavaa, niin Gatsigo-viikolla se on eteenpäin suuntaavaa ja toimintaa suuntaavaa stressiä. Parasta on se, että tekemisestä syntyy konkreettinen lopputulos, jonka vaikutuksen sä näet heti. Ja se vaikutus on jonkun ihmisen hyvä mieli, ei vaan sen numero. Katsotaan saman tien, mitä se käytännössä tarkoittaa. Meidän Gatsigo-viikolla, niin mun koulussa meidän tiimi teki havainnon, että vangeilla on tosi vaikea palata takaisin yhteiskuntaan ja sitten saattaa niin kuin ajautua niihin vanhoihin tapoihin. Ja me lähdettiin selvittämään meidän tiimin kanssa, että miten voidaan auttaa. Ja siitä syntyi tämä meidän teko Häkistä Päkkiin. Me saatiin kuulla, että vangeilla on heikko osaaminen tietotekniikan suhteen. Päätettiin mennä näyttää ja opettaa heille, miten käytetään tietokoneita ja sähköpostia. Liikuta tätä hiirtä ja mene tuohon luottili. Osaatko sä laittaa muuta viestiä? En mä varmaan. No sä oot yrittää. Vartijatka vei herättämässä, että nyt on täällä hirveästi nuoria. Mä olin sillä, että silleen, kun tulee semmoinen vähän paljon, se ei tunne ketään. Ja sitten tämä apua, mitä ne kahtoo varmaan, että täällä on tämmöinen kriminaali. Kun mä en ole ollut tuolla siviilissä niin kuin yhden kerran niin kuin koko tämän tuomion aikana, mitä mä olin vuoden ollut. Terveisiä tuolta Korvesta. Niin. No voi. Mä olen tullut. Sitten seuraava. Joo, mä saan sanoa, mä en oikeasti muista. Jännittääkö lähteä täältä? Kyllä mä jännittää lähteä siihen samaan kaupunkiin, missä mä oon niin sen rikoksen tehnyt. Ja ei tunne mua, että miten paljon mä oon muuttunut niin tässä tuomion aikana. Että mä oon halunnut oikeasti päästä kaikesta. Me katsottiin sen pojan musiikkivideota ja sitten
hänellä oli niin kova ikävä, niin tuli vähän tunteet pintaan. Sähköposti oli kyllä aika iso juttu, kun joka tapauksessa sähköpostiosoite pitää olla, kun lähtee kohdalla, kun sinne tulee ne viikko-ohjeet. Mä olin ihan paniikissa täällä tapua, mulla ei ole mitään sähköpostiosoitteita, eikä mä niitä osaa edes tehdä. Tästä on mun mielestä aika hyvä mieli. Hyvä. Te olette tosi semmoisia positiivisia ihmisiä ja aika rohkeita. Mulle jäi semmoinen tosi ihana fiilis tästä ja oli tosi hienoa niin tulla tänne. Ja tosi mahtava fiilis ja semmoinen lämmin. Te olette mun mielestä tosi ihania ihmisiä täällä. Kui myös. Joo, kiitos. Edelleenkin tälle yli 2 vuoden jälkeen, niin tulee melkein tippalinssiä, mutta joo. Ennen meidän katsikouviikkoa, niin musta tuntui, että mä olin ihan täysin hukassa. Mä kärsin silloin masennuksesta ja se oli tosi rankkaa aikaa, mutta ton meidän katsikouviikon jälkeen, niin voisin sanoa, että mä jopa puhkesin ihan kukkaan tai näin. Ja mä en oikein tiedä, mitä mä silloin itsestäni löysin, mutta mä ehkä jotenkin tajusin, että tätä mun kuuluu tehdä, että tää on se juttu, että mun täytyy tehdä jotakin merkityksellistä ja toi oli mun ekaa kertaa, kun mä tein jotakin merkityksellistä. Ja silloin mä älysin, että mä haluan tehdä tätä todellakin jatkossakin. Musta tuli täysin erilainen ihminen ja mä oon ollut aina tosi avoin, mutta musta tuli avoin niin kuin täysin eri tavalla, avoin niin kuin koko maailmalle. Mä olin silloin ennen yksi niistä kaikki on paskaa ihmisistä ja kuulin napit tässä kaulalla, niin kuin tuosta näittekin. Ja tota näin, niin vähän sulkeuduin niin kuin pois muulta maailmalta. Mutta sitten kun mä pääsin tekemään jotakin konkreettista hyvää muiden hyväksi, niin mä löysin itsessäni voimaa. Ja se oli se, mikä muutti kaiken. Katsikon idea on, että ihan muutamassa päivässä nuoret tekee havainnon siitä, missä heidän kaupungissaan olisi tarve rauhanteolle. Ja mukana on tosiaan kaikki 14-vuotiaat. Sitten 10 hengen tiimeissä mietitään, että mitä resursseja meillä on ja sitten lähdetään kehittämään niin kuin niihin havaittuihin ongelmiin ratkaisuja ja toteutetaan ne saman tien. Tähän mennessä tekoja on yhteensä syntynyt jo 250 ja niiden teemat on vaihdellut lapsiperheiden avusta, asunnottomien kohtaamiseen ja ympäristöteemoista mielenterveyteen, mutta kuitenkin jokaisessa koulussa ylitse muiden niin on nuorilla tullut niin kuin yksi aihe esiin ja se on vanhusten yksinäisyys. Mä osallistuin katsikohon meidän koulussa vuosi sitten. Me lähdettiin miettimään tarvetta rauhanteolle meidän lähipiirin kautta. Keiden välillä on selvittämättömiä asioita tai kenen kanssa pitäisi parantaa välejä. Sitä kautta mä päädyin soittamaan mun omalle isälle. Tässä on ote meidän tiimin teosta Toinen mahdollisuus. Isä. Sisko. Serkku. Pikkuserkku. Me pohdittiin meidän lähimmäisiä ja tajuttiin porukassa, että meillä kaikilla on joku, kenen välisiin suhteisiin me voidaan vaikuttaa. Me mietittiin meidän jotain kaikki niinku kaverisuhteita ja meidän suhteet meidän sukulaisiin tai perheenjäseniin, että onko se niinku hyvät vai onko ne huonot. Ja sitten tyypit miettii, että no onkohan mulla joku huono suhde mun isään tai serkkuun tai kaveriin ja sitten mun kohdalla. Tietenkin se oli mun isä. Ja sitten siellä oli tyyppejä, ketkä lähetti jotain viestiä serkulle tai antoi toisen mahdollisuuden jollekin kaverille. Moi, Oskari. Moi. Mulle kuuluu? Mulle kuuluu hyvää. Mitä sulle kuuluu? Kiitos, mä oon tässä. Mä tiedän, että sulla on ollut niinku vähän vaikeeta. Sä et oo kauheasti niinku
pystynyt tulla tapaamaan mua. Joo. Ja mä vaan haluan sanoa sulle, että mä haluan antaa sulle toisen mahdollisuuden siihen, että me voidaan oikeasti aloittaa taas niinku tapailemaan ja silleen. Joo. Että tota, se olisi kiva, jos me voitaisiin tota, sopia joku tapaaminenkin. Vaati multa semmoista pelottomuutta sitä lopputulosta kohtaan, että mä en niinku välitä, onko se hyvä vai huono se lopputulos. Ei mulle ihan oma nyt tuolla, että soitti ja puhut mulle tuolla haamalla. Okei. Okay. Toivois kuule hyvä koulupäivä. Ui vitsi. Se, että meidän tiimi uskallis lähtee toteuttaa tämmöstä ideaa, tuntuu eka vähän ehkä jännittävältä ja jollain tavalla ehkä pelottavalta, kun miettii, että tuleeko tästä niinku yhtään mitään. Mut sitten näki, että ei olisi tarvinnut pelätä alussa. Mä itsekin oikeastaan äsken yllätyin, kuinka hienosti mä puhuin, että en mä edes niinku tajunnut. Mä jos mainitsin tänään aiemmin Veeralle ja Pihlalle, että usein jos mä oon jossain katsikohaastattelussa tai missä vaan, niin mä saatan puhua semmosia asioita, mitkä ei niinku mulle vaikuta erikoisilta tai silleen, mutta sit ne on niinku ulospäin jotenkin tosi hienoja tai rohkeita tai ihmeellisiä, mutta huomasin ton vaan tosta. Ja tosiaan me tavattiin kyllä ton videon jälkeen mun isän kanssa ja se tuntui tosi hyvältä, että niinku, sen projektin jälkeen, kun mä olin tehnyt sen, niin mä koin, että mä olin niinku onnistunut jossain isossa asiassa. Se tuntui melkein yhtä hyvältä kuin se palaute, mitä mä sain muilta nuorilta ja opettajilta. Että tosi moni opettaja ja nuori tuli sanoa mulle, kun oli nähnyt sen videon meidän ensi-illassa, että tosi rohkea teko, että sä oot tosi rohkea, että miten sä pystytkään tekemään noin ison jutun. Ja siinäkin ei se vaikuttanut mulle mitenkään isolta jutulta, mutta nähtävästi se oli aika iso juttu. Ja se oli tosi herättävää tajuta, että mä itsekin tajusin, että mä oikeasti oon rohkea. Ja että niin kuin tosi moni tuli sanoa mulle, että mä oon rohkea, ja opettajat ja oppilat sanoivat, että sä oot tosi rohkea, niin silloin mä itsekin tajun, että ehkä mä sit oikeasti oon tosi rohkea. Katsikoviikolla tunnistetaan luonteen vahvuuksia itsessään ja muissa, ja tekemisen kautta ne tulee todellakin eri tavalla esiin, ihan uudella tavalla. Ja mä esimerkiksi näin meidän viikolla, kun yksi tällainen tyttö, kenellä on vähän semmoinen pahismainen, niin se ylitti itsensä ja sitten kans tämmönen toinen nuori, kärsi kans mielenterveysongelmista, niin sen vahvuus oli todellakin niiden ryhmässä, että hän osasi tosi hyvin kuunnella. Mä luulen, että mun omalla kohdalla se rohkeus nousi esiin just siksi, että se teko, jonka mä tein, oli semmonen tärkeä ja se, niin kun, mä koin, että se niin kun piti tehdä ja se kannatti tehdä just, että niin kun mun ja mun isän väliset suhteet olisi paremmat. Ja se oli semmoinen teko, jolla oli niinku väliä. Ja että mä voin niinku sillä mun omalla esimerkillä inspiroida muita tekemään samaa. Mä huomasin, että varsinkin mun lähimmät niinku luokkatoverit, varsinkin pojat uskalsi niinku sen teon nähtyään niinku puhua paljon syvällisemmistä asioista just mulle ja niinku muillekin. Ja avautui paljon enemmän tommosista niinku henkilökohtaisemmista asioista. Mä oon ollut mukana jo useassa kaupungissa ja nähnyt tosi useasti, kuinka myös niinku se luokan hiljaisin tyyppi niin uskaltaa kans niinku, puhua ja kertoa ideaita ja muuta. Just silloin se tapahtuu, kun kaikki uskaltaa päästää irti niistä omista suojakuoristaan ja suojarooleistaan. Ja erona normikouluun on se, että ei toimita yksilöinä, vaan tehdään kaikki siis ryhmässä. Me laitettiin itsemme alttiiksi epäonnistumiselle yhdessä ja onnistuttiin myös yhdessä, ja se avasi tietä uskallukselle. Pelon tilalle tuli rohkeus ja kilpailun tilalle kannustaminen. Mä muistan, kun just ennen katsikouviikkoa mun äiti sanoi mulle, kun mä aloin vähän jo voimaan paremmin, että mahtavaa, että sä oot jo alkanut voimaan niin kuin paremmin, että susta alkaa tulla semmoista pientä elonpilkettä. Ja mä vastasin silleen, että joo, mä oon huomannut saman, mutta mä tarviin niin kuin jonkun merkityksen. Ja me puhuttiin tästä äitin kanssa, että mä tarviin jonkun merkityksen.
ja sit se löytyi. Ja niin mä luulen, että just se on se juttu. Just siitä on kyse, että meille nuorille ei riitä se, että meitä tarvitaan sit joskus, kun meillä on koulutus ja työpaikka. Pelkkä teoria ei riitä, eikä varsinkaan ne numerot riitä. Meidän pitää saada kokea ja näyttää, että meillä on annettavaa nyt ja meitä tarvitaan just nyt. Kiitos paljon kaikille. Kiitos. Kiitos Pihla ja Oskari. Edelleen noin itsellä nousi aina myös kyynel silmään näistä videoista. Pihla kertoi puhjenneensa kukkaan ja Oskari kertoi löytäneensä rohkeutensa. Kiinnostavaa on, voidaanko muiden hyväksi toimimisella tuottaa tämmöinen, vahvistaa laajemmin koko ikäluokan itsetuntoa ja osallisuuden kokemusta. Duodecim tutkii katsikoon vaikutusta nuorten positiiviseen mielenterveyteen. Siitä ja ensimmäisistä havainnoista tulee meille seuraavaksi kertomaan nuorisopsykiatriaan erikoistuva lääkäri ja nuorten mielenterveyden tutkija. Hän kertoi, että nuorena hän viihtyi yksikseen jo silloin ja toivoi, että joku silloin olisi kertonut hänelle, että se on vahvuus. Tervetuloa, Hanna Anberg. No niin, hyvää iltaa vaan kaikille. Täytyy sanoa, että on aika paha tulla puhumaan tällaisen puheenvuoron jälkeen, mitä nämä nuoret on täällä pitänyt. Mä luulen, että meillä kaikilla varmaan tästä illasta jää parhaaksi onniksi nämä rohkeat teot ja rohkeat henkilökohtaiset tarinat, mitä nuoret kertoi meille. Kiitos niistä tosi paljon. Ja juurikin tämä, mitä nuoret kertoi tässä omista kokemuksistaan äsken, on juuri se syy, minkä takia me halutaan myös Duodecimilla tutkia, miten tämä Katsiko voi vaikuttaa nuorten hyvinvointiin, mielenterveyteen, minkälaisia vaikutuksia tällä voi olla. Se, mitä me ollaan tähän mennessä saatu tutkittua, me ollaan tutkittu positiivista mielenterveyttä, lähdettiin kartoittamaan niitä asioita, mitkä nuorten positiivista mielenterveyttä määrittävät, minkälaisia asioita meidän pitäisi nostaa esiin näissä interventioissa, jotta me voitaisiin saada mahdollisimman paras lopputulos, mahdollisimman paljon vaikutusta siihen hyvinvointiin ja nuorten pystyvyyden kokemukseen. Me otettiin tarkasteluun yleisellä tasolla positiivinen mielenterveys. Tässä on nyt illan aikana tullut myös esiin sanoja mielen hyvinvointi, hyvä mielenterveys ja oikeastaan nämä kaikki aika lailla samoja asioita, mutta niiden ydin on oikeastaan se, että mielenterveys on paljon muutakin kuin sairauksien ja häiriöiden puuttumista. Meillä on aika sairauskeskeinen orientaatio ja suhtautuminen mielenterveyteen kaiken kaikkiaan. Uutisissa eilen on puhuttu siitä, kuinka nuorisopsykiatrian lähetemäärät ovat kasvaneet ihan valtavasti ja kuinka meillä ei riitä resursseja nuorten mielenterveysongelmien hoitamiseen terveydenhuollossa. Mutta jatkuvasti me tuntuu puuttuvan keskustelusta se, että miten me voitaisiin tehdä jo ennaltaehkäisevästi, miten me voitaisiin vahvistaa nuorten mielen hyvinvointia sen sijaan, että meidän kaikki resurssit ohjautuu sinne, missä me ratkotaan niitä jo syntyneitä ongelmia, häiriöitä ja oireita. No mitä positiivinen mielenterveys sitten on? Se on myönteistä minäkuvaa, myönteisiä ajatuksia, käsitystä itsestään, elämänhallinnan tunnetta, toiveikkuutta, taitoa kohdata vastoinkäymisiä, sitä on testattu varmasti GatsiGo-viikolla enemmän tai vähemmän, haasteiden kautta voittoon. Se tarkoittaa myös myönteistä käsitystä omista kehittymismahdollisuuksista. Kuten nuoretkin äsken toi esille, niin stressaavan, haasteita täynnä olevan GATSI-viikon loppupuolella he huomasi, että he ovat pystyneet kehittymään ja löytämään itsestään aivan uudenlaisia ominaisuuksia ja uutta intoa, puhjenneet ehkä kukkaankin. Se, mitä me tiedetään positiivisesta mielenterveydestä, on se, että taustalla on toki yksilön ominaisuudet, minkälainen luonne kullakin on, minkälaiset persoonallisuuden piirteet, mutta myös se, että yhteiskunnan rakenteet ja kulttuuri vaikuttaa siihen, että miten yksilön hyvinvointi näkyy ja tuntuu. Ja sosiaalinen vuorovaikutus, mikä on nostettu tässä myös paljon esille, ryhmätyötaidot ja ystävällisyys, inhimillisyys, myötätunto toisia kohtaan.
Me tiedetään, että hyvää positiivista mielenterveyttä ennustaa muun muassa perheen hyvä sosioekonominen asema, ydinperheessä asuminen ja eläminen, mutta myös sosiaalisen osallisuuden kokemus ja itsetunto. Ja oikeastaan kaikista eniten näyttöä on tästä, että miten perheen sosioekonominen asema, eli vanhempien koulutustaso, perheen taloudellinen tilanne, miten nämä ennustaa mielenterveyttä ylipäätään sekä häiriötasolla että tässä hyvän mielenterveyden kontekstissa. Me tiedetään, että mitä parempi sosioekonominen taso perheessä on, mitä korkeammin koulutetut vanhemmat, sitä todennäköisemmin myös nuori voi mieleltään hyvin ja hänellä on korkeampi positiivinen mielenterveys. Mutta mitä mahdollisuuksia nuorella on vaikuttaa siihen, että mikä hänen vanhempiensa koulutustaso on? Mitä mahdollisuuksia nuorella on vaikuttaa siihen, että mikä on perheen taloudellinen tilanne? Ja kuuluuko nuoren edes ajatella tällaisia asioita ja huolehtia siitä, että mikä perheen taloudellinen tilanne on, saati sitten kantaa kortta kekoon sen suhteen? Mä ajattelisin, että ei. Nämä on sellaisia rakenteita, mitkä ikään kuin tulee annettuna meille lapsille ja nuorille, ja niihin he ei voi vaikuttaa. He voi oikeastaan muokata vain sitä omaa elämänpolkuaan, koulutustaan ja työllistymistä myöhemmin. Mutta se, mihin me voidaan vaikuttaa näistä tekijöistä, jotka positiiviseen mielenterveyteen vaikuttaa, on nuorten psykologiset ja psykososiaaliset ominaisuudet. Eli muun muassa itsetunto, osallisuuden kokemus, luonteen vahvuudet, mitä on tässä mainittu. Joten aika olennaista olisi tutkia, että mitkä näistä tekijöistä, jotka positiiviseen mielenterveyteen vaikuttaa, on todella niitä, joilla on vahvimmat, voimakkaimmat yhteydet mielen hyvinvointiin. Ja sitä me ollaan päädytty tekemään Katsi Goun kanssa. Hyvä positiivinen mielenterveys myös ennustaa parempia oppimistuloksia, tuotteliaisuutta ja luovuutta, menestystä ihmissuhteissa ja parempaa yleisterveyttä, eli myös vähempää fyysistä sairastavuutta. Ja mikä nuoruusikäisillä on erityisesti huomionarvosta, on se, että hyvä positiivinen mielenterveys suojaa itsetuhoisilta ajatuksilta ja itsetuhoisilta käyttäytymiseltä, tämmöiseltä häiriöluokalta, joka oikeastaan niin kuin nuorisopsykiatrisessa erikoissairaanhoidossa on hyvinkin vallitseva, ja josta tosi monet sellaisetkin nuoret kärsii, jotka eivät kuitenkaan ole koskaan erikoissairaanhoidon piirissä. Ja olennaista on se, että hyvä positiivinen mielenterveys suojaa näiltä itsetuhoisilta ajatuksilta ja teoilta riippumatta siitä, että onko tällä nuorella joku mielenterveyden häiriö vai ei. Eli käytännössä koko nuorten ikäluokka on sellainen, joka voisi hyötyä siitä, että heillä olisi korkeampi positiivinen mielenterveys. No, sitten mä kerron muutaman sanan siitä, että miten me ollaan GatsiGo-projektin kanssa päästy tutkimaan. Meillä on ollut suuri ilo päästä tähän projektin imuun ja saada niin kuin tutkittua tätä positiivista mielenterveyttä, luonteen vahvuuksia, itsetuntoa ja osallisuuden kokemusta nyt jo parissakin erässä GatsiGo-projekteja, mutta näitä alustavia tuloksia mä esittelen syksyllä 2019 toteutetuista kyselytutkimuksista, joihin osallistui 8- ja 9-luokkalaisia oppilaita 380. Heistä noin 185 vastasi kaikkiin kysymyksiin ja heistä saatiin kaikki tiedot kerättyä. Eli suurin piirtein puolet niistä, jotka kutsuttiin. Ja tosiaan meidän teemoja oli tämä positiivinen mielenterveys, jota me käsiteltiin yleismittarina. Ja sitten tämmöisinä positiivisen mielenterveyden osatekijöinä luonteen vahvuuksista, kiitollisuutta, ystävällisyyttä ja toiveikkuutta sekä itsetuntoa ja osallisuuden kokemusta. No niin, meidän tämmöiset päälöydökset olivat, että positiivinen mielenterveys oli merkitsevästi yhteydessä perheen taloudelliseen tilanteeseen, isän koulutustasoon, ei äidin koulutustasoon, ja nuorempaan ikään. Toisin sanoen siis, mitä parempi perheen taloudellinen tilanne oli, sitä korkeampi oli myös nuoren positiivinen mielenterveys. Yhtä lailla isän korkea koulutustaso ennusti tai oli yhteydessä korkeampaan positiiviseen mielenterveyteen. Ja sitten myös aikaisemmin kirjallisuudessa todetut havainnot siitä, että nuorimmilla nuorilla on korkeampi positiivinen mielenterveys kuin mitä sitten vanhemmilla nuorilla. Ja
olennaista oli myös se, että positiivinen mielenterveys oli kaikkiin näihin psykososiaalisiin tekijöihin, osallisuuden kokemukseen, itsetuntoon ja luonteen vahvuuksiin yhteydessä. Ja mikä kaikista merkittävintä, vahvin selittäjä positiiviselle mielenterveydelle oli kuitenkin itsetunto. Ja mikä tässä nyt on niin kuin olennainen pointti? Me tiedettiin se, että perheen taloudellinen tilanne ja koulutustaso saattaa olla yhteydessä positiiviseen mielenterveyteen, mutta meidän tutkimustulokset vahvisti sen, että oikeastaan tämmöisiä psykososiaalisilla tekijöillä, nuoren omilla psykologisilla ominaisuuksilla, itsetunnolla ja luonteen vahvuuksilla on enemmän merkitystä positiivisen mielenterveyden selittäjänä kuin niillä rakenteilla ja puitteilla, joista hän ponnistaa. Toisin sanoen, ehkä meidän pitäisikin kiinnittää enemmän huomiota siihen, että mitkä nämä nuorten yksilölliset ominaisuudet on, esimerkiksi tässä, kuten on esitelty, terveystiedon tunneilla vahvistaen luonteen vahvuuksia, itsetuntoa ja sitä ryhmässä toimimista, osallisuuden kokemusta, eikä niin enää keskittyä siihen, että me puhutaan koulutustasosta ja niistä sosioekonomisista asemasta ja tekijöistä, joihin nuori ei voi vaikuttaa. Tämä on mun mielestä aika tämmöinen optimistinen ja toiveikkuutta herättävä positiivinen löydös. Meillä on siis jotakin, mihin me voidaan itse vaikuttaa, ja kuten me kuultiin GATSI-nuorten kertomana, he pystyvät todella itse siihen vaikuttaa ja kokevat sen myös. No, meillä on jatkossa suunnitelmina tehdä tässä syksyllä 2020 vaikuttavuustutkimusta, eli me tutkitaan sitä, että miten nuorten positiivinen mielenterveys näyttäytyy ennen ja jälkeen GATSI-GO-intervention. Me ollaan, kuten Veera kertoi, niin Keravalla saatu liki 400 nuorta mukaan tähän kyselytutkimukseen ja saatu heille myös verrokit toisesta kunnasta. Ja me ollaan siitä äärimmäisen iloisia ja jatketaan seuraavissa projekteissa syksyn myötä samalla asetelmalla ja kenties sitten jatkossa pääsen kertomaan näistä tuloksista. Itselläni on vähän semmoinen mutu, että eiköhän tästä ihan positiivisia löydöksiä irtoa. GATSI-GO varmasti vaikuttaa niin yksilö- kuin yhteisötasollakin. Kiitos. Kiitos Hanna. Me päästään nyt yhdessä käsittelemään chatissa tulleita kysymyksiä teiltä sieltä yleisöstä. Eli kutsun kaikki meidän panelistit tänne riviin järjestyn mars. Kiitos ja Hanna myös. Hyvä. Meillä seuraan liittyy myös opettaja ja koulutuksen kehittäjä Hannu Laukkanen, joka on seurannut keskustelua siellä chatissa ja näitä puheenvuoroja tarkalla korvalla. Hannu, ole hyvä. Kiitoksia Veera ja keskustelun vilkasta. Ja ensimmäinen tulee hyvin syvällinen kysymys. Valmistautukaa siihen, koska kysymys oli sellainen, että kuuntelin teidän puheenvuoroja ja chatissa on myöskin sitä kommentoitu. Meillä koulussa on arki. Tutkimus on oma arkensa. Kysymys kuuluu, että miten saadaan tutkimustieto ja koulun arki kohtaamaan sillä tavalla, että se palvelee sen lapsen, nuoren, oppijan elämää. Onko tässä ristiriita? Kulkeeko tutkimus tuolla ja käytäntö täällä? Kuka haluaa avata? Ole hyvä, Minna. Mä voin vaikka sanoa, että kyllähän me tutkijat kovasti yritetään kertoa niistä meidän tutkimustuloksista. Ja siellä koululla totta kai on niitä, toivottavasti niitä kuuntelevia korvia, eli siellä opettajat ja kaikki koulun aikuiset varmasti haluaa tietää, että mitä tutkimus tästäkin asiasta nyt sanoo. Tietysti niitä kuuntelevia korvia pitäisi olla sitten myöskin siellä kodeissa, ja sitten siellä päättäjien korvien välissä pitäisi tapahtua asioita. Eli tosi monet näistä asioista, mitä mäkin esimerkiksi tuossa mun puheenvuorossa esittelin, niin ne on sellaisia, että ne riippuu ihan suoraan koulun resursseista. Minkä kokoisia ne luokkakoot siellä on, se vaikuttaa siihen, että miten päästään kohtaamaan oppilaita. Minkä verran siellä on aikuisia paikalla, se vaikuttaa siihen, että miten päästään niihin kahdenkeskisiin kohtaamistilanteisiin. Eli niin se vaan on, että ei tässä oikein tutkijana voi mitään muuta kuin yrittää niin pitkään, kunnes suu kuivuu, niin puhua näistä asioista joka suuntaan, sekä sinne koulujen suuntaan, kotien suuntaan, että sitten myöskin päättäjien suuntaan. Pekka, ole. Mä jotenkin haluaisin uskoa, että tämmöiset tilaisuudet kuin tämä, jos on 200 tai 300 opettajaa linjoilla ja pääsee näkemään tämmöisiä nuorten itse tekemiä videoita ja puheenvuoroja, niin se syntyy semmoinen elämyksellinen oivallus.
joka johtaa siihen, että opettajat aidosti kiinnostuu näistä asioista ja tavallaan ryhtyy niitä viemään eteenpäin siellä koulussa. Että se ei olisi pelkästään reaktiivista, tavallaan kun tulee kriisi, niin kutsumme katsi goon paikalle ratkaisemaan meidän ongelmat, vaan että se niin kuin lehahtaa liekkiin siellä ja se vaatii musta sen, että ne opettajat itse sen asian niin kuin ottaa omakseen. Että osaamista varmaan on, kun vain oivallusta tulee. On varmasti sitä osaamista ja niin mä itse koin tämän tilaisuuden ja koen, että tämä on semmoista täydennyskoulutusta mulle. Ja sitten, että mä oon saanut tulla semmoiseen täydennyskoulutukseen, mikä mua aidosti kiinnostaa, että työnantajien pitäisi niin kuin päästää meitä ja tuupata meitä sinne suuntaan, mikä kiinnostaa. Että jotakin kiinnostaa hyvinvointi ja terveys ja jotakin toista sitten kiinnostaa joku muu asia. Että mä ajattelen, että sitä kautta se tiede ja sitten arki varmasti kohtaa. Mä haluaisin heti kysyä, kun tämän kouluarjen todellisia asiantuntijoita paikalla, Oskari ja Pihla, niin kuuntelitte näitä ajatuksia ja tässä oli, sanottiin, että tutkimus ja arki ei välttämättä kohtaa, mutta onko teillä esimerkiksi kokemusta sellaisesta opettajasta, joka on soveltanut tämmöisiä positiivisen kasvun tai pedagogiikan keinoja? Oskari. Joo, kyllä. Tänään ollaan aikaisemminkin puhuttu aika paljon tästä, kun siis meidän koulussa on kotitalouden opettaja Mervi, niin hän on todellakin semmoinen todella positiivinen ihminen ja ystävällinen ja osaa osoittaa sen, että välittää oikeasti niin kuin oppilaistaan ja et ei välitä vaan siitä, että menestyykö hän opinnoissa, mutta välittää niin kuin muutenkin henkilökohtaisesti, että meneekö tällä oppilaalla elämässä hyvin mitä kotiin kuuluu ja että miten ehkä pystyisi sit niinku parantamaan sitä koulumenestystä tai hyvää oloa. Ja tosiaan se, kun se opettaja tai kuka vaan muu niin sanoo, että sulla menee tosi hyvin tai että kyllä sä pystyt siihen tai niinku kannustaa tai puhuu ystävällisesti, niin siitä tulee itselläkin positiivinen ja hyvä olo. Et kun se opettaja levittää sitä positiivista energiaa muille, niin sitten tavallaan mitä enemmän ihmiset kokee sitä positiivista energiaa, niin se enemmän se tietenkin leviää ja sitten tietenkin jos se leviää, niin positiivinen energiahan on hyvä asia. Ja sitten positiivisen energian kautta niin kun ihmiset ei ehkä olisi aina masentuneet siellä koulun käytävillä tai tälleen. Että niin kyllä se Mervi on kyllä, se jotenkin jää mieleen. Tai jotenkin, että niin kun, se on vaikea sanoa, mä en niin kun jotenkin, se on niin jotenkin erilainen opettaja, mutta niin kun hyvällä tavalla. Ja musta tuntuu, että niin kuin ainakin meidän koulussa niin moni opettaja ei ehkä osoita sitä, että välittää vaikka välittäisi tai ei ehkä puhuisi aina ystävällisesti tai silleen. Tietenkin vaikuttaa, että sitä opettajaa oikeasti yhtään kiinnostaisi. Mutta sitten Mervi on todellakin semmoinen niin jotenkin lämmin ja kiva ihminen. Et siitä kyllä niin kuin huokuu se minkälainen se on, se ystävällisyys ja kaikki se positiivinen energia. Varmasti just tarvitaan paljon opettajia, ketkä riisuutuisi vähän siitä niin kuin opettajuuden roolista pois. Koska on paljon opettajia, keistä huomaa, että heillä on työ opettaa heidän niin kuin aineensa ja niin kuin heittää se meille ja oppikaa tämä. Mutta tarvitaan opettajia, ketkä kohtaa oppilaan ihmisenä ja on itse myös ihminen. Ja näin pystyy tosi paljon helpommin ja rennommin kanssa käymään tämän niin kuin, opettajan kanssa. Onko Minna tutkimustuloksia, jotka tukee sitä, että kun opettaa ihmisenä eikä roolissa, että se oppiminen olisi tehokkaampaa? Joo, silloin se juuri poistaa niitä oppimisen esteitä. Kummaltakin se poistaa myös siltä opettajat niin vuorovaikutuksen esteitä. Ja sitten pitää muistuttaa, että sehän on meidän opetussuunnitelmassa. Eli ei opetussuunnitelmassa vaikkapa yläasteen biologian opettajalla ole pelkästään biologia, vaan siellä on kaikki nämä opetussuunnitelman yhteiset asiat, jotka liittyy ihmisenä kasvamiseen, oppimisen taitoihin, myönteiseen minäkuvaan, vuorovaikutustaitoihin ja niin edelleen. Eli jokaisen opettajan tehtävänä on opettaa niitä. Tämä on varmaan minä juuri se peruskysymys. Tämä uusi opsi on siellä työn alla. Tässä on varmaan meillä kaikilla sen opettelun paikka, että miten me saadaan nämä muut asiat myöskin hoidettua, kun nämä tiedolliset. Tämä on ihan hyvä tulokulma, minkä otit.
Muutama sellainen pieni kysymys myöskin ihan tuolta verkon tiimoilta, mitä on tullut, jotka liittyy aika paljon tähän korona-aikaan, koska se elää meidän iholla koko ajan, niin ihan sellainen peruskysymys, että onnistuuko tämmöiset tietoisuusharjoitukset etänä? Onnistuu. Onko varma? Onnistuu ihan varmasti. Joo, kyllähän ne oppilaat on siellä linjoilla ja kyllä niille pystyy niitä harjoituksia pitämään. Sitten mä oon itse tuossa etäaikana lähettänyt semmoisia valmiita tallenteita, että kuunnelkaa täältä tämä tunnin alkuun. Ja oppilaat on niitä enemmän tai vähemmän sitten raportoineet tehneensä. Toinen mielenkiintoinen kysymys, joka liittyy tähän samaan koronateemaan, nyt kun ollaan oltu etänä ja kameroiden kanssa ja mikrofonien kanssa siellä. Jos oppilaalla on kamera kiinni, edistyykö oppiminen vai taantuuko se? Onko tutkimustietoa? Voi olla, että ollaan vähän etuajassa nyt tässä, mutta ihan semmoinen näppituntuma. Miten pitäisi toimia, koska nämä on ihan semmoisia arjen kysymyksiä. Vähän riippuu, mitä se oppilas siellä tekee, että jos siellä on semmoinen monotoninen luento menossa siellä opetustilanteessa ja oppilas laittaa kameran kiinni ja vähän siellä venyttelee ja joogailee ja meikkailee hereillään pysyäkseen, niin varmaan se oppiminen on vähän parempaa kuin se, että hän torkkuisi siinä kameran edessä. Eli kyllä siinä voi olla niinku ihan myönteisiäkin puolia ja totta kai myös oppilaalla on jonkinlainen oikeus siihen yksityisyyteen ja sillä perheelläkin on jonkinlainen oikeus siihen yksityisyyteen. Mutta että kyllä kun mä mun omille opiskelijoille pidän opetusta, niin mä oon aina niin onnellinen jokaisesta, kenellä on kamera päällä, koska se tuntuu, että siinä kuitenkin saa sen huomattavasti paremman niin kuin yhteyden niiden oppilaiden kanssa. Ihan jo pelkkä nyökyttely, se on jo niin kuin ihanaa. Tältä osin koronakysymykset on käsitelty, nyt suunnataan katsot tulevaisuuteen. Tuossa oli myös semmoista, esimerkiksi Minna puhuit siitä, että on niin kuin yksilöllisiä oppimisen tapoja ja muuta, mutta miten siellä koulun arjessa se on mahdollista? Tällä ideoita, miten semmoinen on mahdollista löytää tavallaan sitä aikaa, kun puhut kiireestä ja muusta, niin tukea niitä yksilöllisen oppimisen tapoja? No, kyllähän niitä löytyy, jos niitä haluaa sieltä nähdä. Että jos haluaa ne oppilaat oppia oikeasti tuntemaan semmoisena, kun te siellä olette, niin kyllä silloin sieltä huomaa myöskin sen, että minkälaista tukea siellä kenties tarvitaan. Mä ainakin itse koen sen, että kun mun oppilaat niin kuin työskentelee tosiaan pääsääntöisesti niin kuin ryhmissä ja parittain, niin mun jotenkin niin kuin helpompi niitä ryhmiä sitten käsitellä, mitä sitten niitä yksittäistä 24. Ne jotenkin ne luonteenpiirteet tulee siinä ryhmässä aina paremmin esille. Se ainakin mulla toimii hyvin. Vielä oikeastaan jatkokysymys tuon, onko kuitenkin, myös kun tämä saadaan edistymään, niin myöskin ne oppimistulokset paranee, ja mennään niin kuin tavoitteiden mukaisesti, koska varmaan siellä taustalla, niin kuin tuossa Minna totesi, meillä on kuitenkin tietyt kriteerit ja tavoitteet, niin päästäänkö samoihin tuloksiin helpommalla? No niin, mä ainakin itse koen, että kun se oppilaiden niin kuin asenne on hyvä ja niillä on hyvä fiilis siellä tunnilla ja niitä myönteisiä tunteita, niin kylläköhän ne silloin oppii siellä myöskin paremmin. Että jos on semmoinen niin kuin rento tunnelma eikä kiristellä hampaita siellä ja opettaja niin kuin lyö nyrkkiä pöytä, että nyt tämä on opittava, niin ihan varmasti opitaan paremmin. Mä haluaisin oikeastaan Hannalle vielä että tämmöisen, mä olen paljon miettinyt sitä, kun puhutaan vielä positiivisesta mielenterveydestä, mutta jos puhutaan sitten niin kuin mielenterveyden erilaisista ongelmista, jotka on nyt paljon ollut tilastoja siitä, että miten psykiatriset diagnoosit Uudellamaalla, joka kymmenellä nuorella on psykiatrien diagnoosi tai 7 vuodessa tuplaantunut ja niin edespäin, niin kun sä ajattelet, että on melkein epideeminen ilmiö, ja jos ajatellaan vielä länsimaita laajemmin, niin onko se niin kuin se, että ajatellaan, että masennusta on oikeastaan yksilön sairaus, niin alkaako se olla niin kuin, onko se oikea näkökulma, että onko meidän yhteisöt jotenkin sairaita pikemminkin, jos ajatellaan, että on näin laajasti tällaista ongelmaa? No totuus on varmaan, että sekä että. Se, että nämä oirekuvat ja tämmöiset häiriöt on tullut näkyvämmäksi, johtuu osittain siitä, että oireilla on enemmän, mutta sitten taas jos katsotaan positiivisesta näkökulmasta, niin se voi johtua myös siitä, että on ihan ok tuoda se oireilu näkyväksi, eikä se kanna ehkä enää semmoista stigmaa, mitä aikaisemmin on kantanut, ja erityisesti ehkä nuorten kohdalla. Ja sitä niin kuin avoimempi puhuminen blogeissa tai sitten kouluterveydenhuollossa tai missä vaan, niin se kynnys on ehkä laskenut. Ja sen takia ne tulee näkyvämmäksi.
Että en ehkä vetäisi niinku suoria johtopäätöksiä siitä, että kaikki voi nyt huomattavasti huonommin, vaan että tässä voi olla myös tämmöinen tietynlainen positiivinen näkökulma siihen, että minkä takia nämä luvut näyttää tältä. Mutta toisaalta siinä on kyllä myös sekin puoli, että meidän niinku yhteiskunta ja ehkä poliittinen päätöksentekokin niinku osittain ohjaa siihen, että yhä nuorempana pitää tietää, miten sen elämänpolkunsa rakentaa, ja vaatimustaso alkaa olla yhä korkeampi yhä nuoremmille, mikä varmasti näkyy siinä stressissä ja kiireen tunnussa ja suorittamisessa. Ja silloin ei jää hirveästi aikaa sille itse tarkastelulle ja niiden omien luonteen vahvuuksien hyvien ominaisuuksien löytämiselle, jos jatkuvasti kasvaa semmoisessa negatiivisessa kierteessä ja paineen tunteessa siitä, että pitäisi tietää, kuka on ja mitä aikoo ryhtyä tekemään ja minkälaiseksi mun tulevaisuus rakentuu semmoisessa elämänvaiheessa ja semmoisella ikäkaudella, jolloin aivot ei ole vielä edes kypsyneet ja jolloin ei kuuluisi biologisesti ja fysiologisesti ajatellen tietää juuri mitään näistä asioista vielä. Eli monen tekijän summa sekä yksilötasolla että yhteisötasolla, mutta haluaisin ajatella, että siinä on myös tämmöinen positiivinen näkökulma siitä, että myös nämä oireet saa tuoda näkyvämmäksi ja se on ok ja silloin niihin pystytään tarttumaan. Kyllä mä vielä lisäisin sen, että sehän on veteen piirretty viiva, että mikä on normaalia ja mikä ei ole. Ja mitä enemmän diagnosoidaan, niin sitä enemmän saadaan diagnooseja. Se on vähän niin kuin koronassa, että mitä enemmän tehdään testejä, niin sitä enemmän saadaan positiivisia tapauksia ja sitä vähemmän on kuolleisuutta suhteessa niin kuin tapausten määrään. Että se on keväästä tippunut 1/10. Sama musta tässä mielenterveydessä on, että masentuneisuus on hyvin laaja käsite, että se niin kuin vaihtelee pienestä alakulosta syvään masennukseen ja sitten se on varmasti hyvä, että siitä puhutaan ja tuodaan enemmän esiin ja jaetaan, mutta et mikä on niin kuin patologista, eli niin kuin lääketieteen toimenpiteitä vaativaa, niin se on kyllä hyvä kysymys. Mä paha pelkään, että siellä on tämmöinen medikalisaatio myös käynnissä, että me diagnosoidaan herkemmin kuin aikoinaan. Ja juuri näin, kun Pekka sanoi, että diagnoosithan ovat sopimuksenvaraisia asioita. Että nehän ei ole mitään absoluuttisia totuuksia. Ja ihan samalla tavoin, että mikä on normaalia ja mikä ei ole normaalia. Mä itse aina tykkään ajatella, että normaalius on täysin matemaattinen käsite. Ja sillä ei oikeastaan ole yhtään mitään tekemistä minkään yhtään sen abstraktimman kanssa. Eli tavallaan niin kuin se, että nuoret tuo näitä oireita enemmän esille ja puhuu niistä avoimemmin, niin sekin ehkä avaa meille tavallaan sitä näköalaa siihen, että tämä mielenterveys on niin paljon muutakin kuin sairautta tai terveyttä. Ja että se on tietynlainen spektri, mihin kuuluu ihan valtavasti erilaisia asioita. Ja silloin kun on jotakin, minkä takia ja mistä syystä voi huonosti ja sen itse tunnistaa, niin siihen pitäisi aina jotenkin saada sitä aikuisten tai muiden läheisten ihmisten tukea löytämään sitä vastapainoa, että miten mä voin tämänkin kääntää jonkinnäköiseksi vahvuudeksi. Tai onko jotakin kompensatorista, mitä mä voin löytää itsestäni, jotta mä pääsen näistä vaikeuksista yli ja voin taas voida paremmin. Kun ollaan Pihlakin kanssa useammassa kaupunkikohteessa katsikoon kanssa oltu, niin siellä on tosi usein yksi aihe myös, mikä nuorilla nousee esiin, on mielenterveys ja useita projekteja. Mikä sun kokemus on ollut, että selkeästi se on semmoinen, mistä on helppo puhua. Mikä sun kokemus on niin kuin siellä nuorten kanssa ja koulussa, että tavallaan uskalletaan jakaa sitä, että on niin kuin mielenterveyden kanssa ongelmia, mutta onko siellä riittävästi tämän tyyppistä, mistä tänään on puhuttu niin kuin koulumaailmassa, tätä niin kuin myös sen positiivisen kautta nuorten kannattelua, tavallaan sitä vastapainoa sille vahvuuksien esiin nostamista tai tukea? Ei. Varmaan tuntuu pahalta, mutta koulumaailma on niin kuin ihan siis omalta kokemukseltani ja mitä mä oon nähnyt, niin on siis päällimmäisiltä osin niin on ihan sitä, että niin kuin mulle jäi itse asiassa mieleen taisi Minna sanoa, että kun luokassa tulee, tää on hyvä vertauskoulu, että luokassa tulee se niin kuin apua, ei selvitä, koe apua, niin sanoit, että se täytyisi niin kuin heti stopata.
mutta en ole yhtäkään opettajaa nähnyt, että koittaisi edes niin kuin lievittää sitä stressiä millään tasolla. Se on mun henkilökohtainen kokemus, ja mä voin puhua vain siitä. Niin just se kouluissa kiertää tosi paljon. Nuoret nykyään puhuu paljon enemmän omista kokemuksista, että nyt tuntuu pahalta ja no, tuntuuko teistäkin pahalta, sitten tuntuu pahalta, mutta en ole niin kuin omalta kokemukselta nähnyt, että vaikka opettaja kulkee ohi ja kuulee sen, niin ei tule niin kuin keskeyttämään sitä ja vaikka niin kuin kiinnostukselta niin kuin haluaa kysyä oppilailta, että hei, että miten mä voisin auttaa teitä. Ja että mistä tämä johtuu, stressaako teitä, onko teillä liikaa koulujuttuja. Nyt kun mietin, niin yhden opettajan muistan sittenkin, joka oli mun aivan ihana ruotsin opettaja, joka itse asiassa muakin henkilökohtaisesti auttoi myös pääsemään yli tällaisesta silloin 7, 8, 9 luokalla. Mutta sitä tarvittaisi niin paljon enemmän, aivan todella paljon enemmän. Tuossa kerroit hyvin, niin ihan kysymys, että onko niin, että välttämättä emme kohtaa ihan samalla tavalla oppilaat ja opettajat siellä koulun arjessa, että onko meillä siinäkin vähän semmoista arvostavan kohtaamisen haastetta? Päivi, olet kommentoimassa. Joo, niin että tuo kuulosti ihan hirviältä tuommoista apua, että oikeasti, että mekö kävellään vaan niin kuin ohi, mutta kyllä se varmasti on ihan totta, että opettajien pitäisi olla paremmin niin kuin tuntosarvet pystyssä ja kuunnella sitä, että mikä se fiilis siellä luokassa on. Ja mä kyllä itse koen, että silloin just kun oppilaat rupeaa puhumaan, että nyt on hulluna kokeita ja muuta, että kyllä me silloin, niin kuin, mä tiesin, että se on pakko pysäyttää se stressi, että muuten se vaan niin kuin leviää eikä ne pysty tekemään mitään. Mutta miten ton viestin niin kuin saisi sinne kaikille opettajille, että ne sen ymmärtäisi? Että ruvettaisiin oikeasti niin kuin välittämään toisista. Mä itse ajattelen, että myötätunto olisi siihen se taikasana ja taikasauva, mitä pitäisi heilauttaa, kun sä sanoit Veera siitä taikasauvan heilauttamisesta. Että se, että se opettaja oppisi itseään kohtelemaan myötätuntoisesti ja lempeästi ja ystävällisesti, niin sitten se lähtee välittyy sinne oppilaillekin. Ja sitten siellä olisi enemmän niitä opettajia, ketkä pysähtyy siihen teidän keskustelun kohdalle, että hei, mikä hätää. Että. Jotenkin nyt vielä, mä jos sitä uutta opetussuunnitelmaa tehdään, niin kun mä itse edustan työnantajaa, niin suosittelen, että koululaitos niin kyselisi työnantajilta ja työntekijöiltä ja esimiehiltä ja työntekijöiltä, että mitkä on ne taidot, joilla pärjätään työelämässä. Se ei ole todellakaan ne pelkästään ne asiat, joilla mitataan, niin kun, että päästäänkö korkeakouluun vai ei. Että se tulee sitten tiukkana paikkana aika monelle tuota työelämään tulevalle, kun huomataan, että siellä ne menestyksen niin kun salaisuudet on jotain ihan muuta kuin se, mitä koulu mittaa. Tämä on ehkä juuri se asia, että nämä uudet opetus korostaa tämä laajallinen osaaminen, joka on paljon muutakin kuin nämä tiedolliset asiat. Ja siinä on varmaan ihan sellainen hyvä kysymys, kun meillä on ollut puhuta, että meillä on erittäin hyvä koulutusjärjestelmä kaikin puolin, niin pitääkö meidän olla huolissamme siitä, että säilyykö se tasa-arvoisena, tasavertaisena meidän oppilaille, opiskelijoille tällä hetkellä, vai tapahtuuko nyt polarisaatio, että hyvät pärjää ja huonommat pärjää vielä huonommin, ja se on niin kuin koko kansakunnan tappio, me ollaan pieni joukko. Joo, polarisaatiotahan oli näkyvissä jo ennen koronaa, ja korona-aikana totta kai sitten vielä se polarisaatio siitä paheni. Ja se on tietysti myös poliittinen kysymys, että kuinka tasa-arvoista koulua me halutaan tehdä tässä maassa. Ja työelämä on yksi hyvä mittari, työelämässä tarvittavat taidot, sitten ihan ihmisenä kasvaminen, oman itsensä toteuttaminen, ne on semmoisia tavoitteita myös, joita voidaan asettaa koululle. Ja sitten myös tämmöinen kansalaisuus, se, että ihminen voi olla aktiivinen omassa yhteisössään, esimerkiksi vapaaehtoistyössä, monenlaisissa verkostoissa ja niin edelleen. Aika paljon sieltä tulee nyt sitten juuri näitä samoja taitoja, joita myöskin työelämässä arvostetaan. Ja nämä ei ole nyt sitten ihan enää pelkästään niitä tiedollisia taitoja, vaan ne on juuri näitä omien vahvuuksien tunnistamista ja myöskin sitten sen oman mielenterveyden tukemista, semmoisen elämäntavan oppimista, joka tukee sitä omaa mielenterveyttä. On se sitten vaikka se, että ottaa koiran, joka sua sitten ulkoiluttaa ja joka sulle opettaa, että hyvä ruoka on tärkeää ja nukkuminen on tosi tärkeä juttu. Se on
ollut kiinnostavaa nähdä esimerkiksi tuolla, kun on oltu eri kaupungeissa ja kouluissa, ja sitten kun nuoret lähtee ne ideoisen oman tekonsa katsikoissa ja lähtee toteuttamaan sitä kaupungille, ja sitten kun siinä muuttuu se olosuhde ja lähdetään pois koulusta, niin siellä näkee toistuvasti sitä, että joku ominaisuus, joka siinä peruskoulutilanteessa voi olla ikään kuin häiritsevä tekijä, niin yhtäkkiä näyttäytyykin ihan eri valossa vahvuutena. Tavallaan se, joka on se takarivistä huutelija, niin sitten sen huumori on niin kuin ihan ensiarvoisen tärkeä siinä tilanteessa, kun pitää kohdata kollega vastoinkäyminen, pitää liennyttää tilannetta, tai se osaakin jutella sille papparaiselle, joka halusi heittää läppää, niin se on just se, joka heittää läppää sen kanssa. Niin edespäin, että ehkä liittyen kanssa tähän, että mitkä tämä hyvät ja huonot tyyppinen, että missä sitä arvotetaan ja mikä ominaisuus onkin eri tilanteessa niin kuin kullanarvoinen, kun se jossain tietyssä tilanteessa näyttäytyy toisenlaisena. Jotenkin tuli tästä mieleen, että siinä mielessä sit myös, mistä Pihla puhui, niin sä puhuit semmoisesta niin kuin negatiivisuuden narratiivista, niin mä luulen, että kyllä varmasti me aikuiset toistuvasti itse syyllistymme myös siihen, että ihan kaikki, että kun on ongelma, niin sitten me ruvetaan vaan jauhamaan sitä. Ja sitten taas, mitä nämä tekee näissä projekteissa, niin he tekee ratkaisun saman tien. Et sen sijaan, että ongelma tuottaa tilanteen olla eri mieltä ja valittaa, niin se tuottaakin tilanteen, jossa tullaan yhteen ja kehitetään ratkaisu ja testataan se saman tien sen sijaan, että perustetaan mietintöryhmä ja työryhmä ja niin edespäin. Niin se on ollut hauska nähdä, että niin kuin ongelman ratkaisukyvyn kautta se onnistumisen kokemuksen nouseminen. Miten sä, Pekka, sanoisit, että jos puhutaan just tämmöistä negatiivisesta narratiivista, joka enimmillään sitten, kun sitä jauhetaan, niin se tuottaa sitä kyynisyyttä ja leipiintymistä ja niin edespäin. Niin mitkä on tämmöiset kolme kyynisyyden vastalääkettä, että jos sä teet kyynisyyden vastaisen rokotteen, niin sä laitat 1/3 tätä, 1/3 tota ja 1/3 jotain. Mistä ainesosista se muodostuu? No ainakin siitä näkökulman vaihtamisesta, että tavallaan siellä, vaikka se kuinka synkältä näyttäisi, niin jos sitä tarkastellaan jostakin eri kulmasta, niin se voi näyttäytyä kuitenkin mahdollisuutena. Ja sitten huumori on kyllä kova sana, ja sitten ehkä kolmantena nyt tähän tilanteeseen luovuus, että niistä rohdoista mä sitä lähtisin. Hanna ja muut ehkä osaa, Oskari ja Pihla, oman sanaisen arkkunsa. Mä vielä lisäisin sen, että tavallaan sekin asia, että se Oskarin tarina siinä, kuinka hän uskalsi tästä niin kuin isäsuhteestaan kertoa, niin sulle tuli yllätyksenä se, että niin kun ne muut kaverit piti sitä rohkeana tekona. Ja se vaan niin kun kertoo siitä, että se muille ihmisille se näyttäytyy rohkeana, että joku uskaltaa ikään kuin pistää itsensä alttiiksi. Ja sitten jos sen vielä tekee julkisesti, niin entistä enemmän ne ihailee sitä. Ja se on vaan jo niin kun, että tavallaan mitä useampi suomalainen tai koululainen tuon sun videon näkee, niin sitä laajemmin siellä leviää sellainen niin kuin nimenomaan elämyksellinen oivallus siitä, että mikä on rohkeutta ja mikä ei. Mä vähän haastan, että mitä rohkeaa meistä jokainen voi tehdä heti huomenna, että me voimme tukea nuorten positiivista kasvua. Ai heti huomenna. No heti huomenna, me yleensä myös. Huomenna kun palataan arkeen ja töihin, niin mikä semmoinen poikkeava teko, vinkki, minkä voisi tehdä? Anna. No mä ajattelen tämmöistä, mikä voisi olla isompikin muutos, mikä liittyy tähän Pekan esittämään näkökulman vaihtoon. Mitä mä toivoisin, että kaikki meistä oikeastaan yrittäisi tehdä suhteessa itseensä, mutta myös suhteessa muihin ja suhteessa erilaisiin tilanteisiin. Eli tavallaan itsestään on hirveän helppo aina löytää kaikennäköisiä vikoja ja ongelmia ja että mikä ei suju hyvin, missä mä oon huono. Paljon vaikeampaa miettiä, että missä mä oon hyvä. Ja erityisesti nuoret, joilla on vaikkapa mielenterveysongelmia tai haastavat kotiolot, niin heillä on jatkuvasti semmoista negatiivista palautetta sekä itseltään että muilta. Ja varmasti jokaisen olisi hyvä, ei ehkä edes tarvitse odottaa huomiseen, vaan ehkä tänään jo miettiä sitä, että mikä on minussa semmoinen heikkous, mikä mua ärsyttää, mikä estää mua tekemästä asioita, ja sitten yrittää kääntää sen, että onko tässä joku näkökulma, mitä mä voisin katsoa tätä positiivisesti. Esimerkiksi varmasti Gatsissa on tullut paljon sellaisia nuoria vastaan, ketkä kokee olevansa arkoja ja ujoja, ja se saattaa olla heitä paljonkin estävä asia, ja ehkä niin kuin vähän hitaasti
lähtevät käyntiin näissä projekteissa, mutta jos sen pystyy kääntämään semmoiseksi ajatukseksi, että mä olen harkitseva ja mä otan aikani ennen kuin mä ryhdyn tekemään asioita, niin sittenhän se on vahvuus. Sama juttu, jos ajattelee, että mä oon hirveän kateellinen kaikille muille ja se on sietämätöntä ja se saa mut vaan pahalle tuulelle ja ajattelemaan negatiivisesti itsestäni ja muista. Mutta ehkä se onkin merkki siitä, että mä tiedän, mitä mä haluaisin itselleni. Ja sitten kun sen tietää, niin voi ruveta miettimään, mitä mä semmoisen saisin. Tämmöisiä niin kuin näkökulman vaihtamista sekä suhteessa itseensä että muihin ja erilaisiin tilanteisiin, niin sen voi aloittaa vaikka heti tässä. Ja kyllä kun mä nyt tätä mietin tätä asiaa tässä näin, niin kyllä mä menisin rohkeasti sinne luokkaan semmoisena kuin mä oon, että ne oppilaat näkisivät mut semmoisena, mikä mä oon, eikä sinä terveystiedon opettajanakaan yrittää paukuttaa päähän niitä ravitsemuksen faktoja, vaan että mä oon siellä päivinä ja opitaan yhdessä. Se olisi musta rohkea. Minä lupaan olla turvallinen aikuinen huomenna, ehkä tänäänkin, jollekin lapselle, jollekin nuorelle, ehkä aikuiselle. Mä voisin heittää meille tämmöisen haasteen, että kehu nuori päivässä. Valitse joka päivä yksi nuori, jolle haluat sanoa jotain hyvää siitä, minkälainen hän on. Ja kyllähän hyvien tekojen tekeminen niin tuottaa kaikille hyvää. Että jos keksisi yhden hyvän teon vaikka viikossa. Hyvä. Tuolla on hyvien tekojen ammattilaisia keskellä. Onko teillä vielä vinkit yleisölle, että mitä huomenna, kun täällä on iso osa yleisöstä, esimerkiksi opettajia, että mitä heidän kannattaa tehdä huomenna, kun menee kouluun? Mulla vaan tuli ajatus tuossa, mitä Miina sanoi, että jos te lupaudutte tuollaisin, niin sitten mä ajattelin, että oppilaana ehkä sitten mä voisin ottaa kehu yksi opettaja päivässä, niin sillä tavalla ehkä voi luoda just sitä yhteyttä kanssa. Mutta vinkki, mikä anteeksi vinkki? Niin, tuossa oli ihan hyvä. No se oli mun vinkki itselleni. Kehu opettaja päivässä. Joo, se on vinkki oppilaille. No se on hyvä. Jos joku oppilas kuulee jossakin. No mä sanoisin ehkä, että kehu jotain tuntematonta. Ja tää tunne, oli se sitten oppilas tai työkaveri tai tuntematon kadulla tai kuka vaan, niin kehu jollain tavalla. Kiitos. Näistä kaikista... Ja antakaa anteeksi. Aivan. Eli kiittäkää ja antakaa anteeksi ja kehukaa. Näistä kaikista teemoista löytyy sisältöä koulun terveyskirjastosta. Sitten tämä meidän keskustelu ja kaikki nämä puheenvuorot tulee löytymään sieltä tallenteena. Ja satun tietämään myös Pekan kanssa keskusteltua, niin että kiitollisuus on myös yksi merkittävä tekijä kyynisyyttä vastaan. Ja sen takia tässä lopuksi haluan kiittää, välittää kiitoksen. Eli erityisellä ilolla tähän loppuun haluan välittää koulun terveyskirjaston päätoimittajan Kati Aktaan Kollaanin terveiset. Hän ei itse valitettavasti päässyt tänne paikalle, mutta halusi kiittää kaikkia teitä esiintyjiä ja kuulijoita hienosta seminaarista, josta koulun terveyskirjaston väki on unelmoinut jo vuoden alusta asti. Ja erityiset kiitokset seminaarin mahdollistamisesta ja toteuttamisesta kuuluvat Liisa Snickerille, Essi Lautalalle, kiitos Essille ja muille chatin pitäjille, Hannu Laukkaselle, Satu Tunturille, Hanna Peltarille, Lasse Nevalalle ja Pekka Mustoselle, jotka ovat olleet sydämellään mukana tämän seminaarin mahdollistamista. Ja omasta puolesta lämpimät kiitokset, että sain olla täällä mukana tätä teidän kanssa tekemässä. On ollut hieno ilta ja tosi mahtavia, kiinnostavia teemoja. Kiitos!